omaan suureen vaalikeskusteluun. Ja minä edustan täällä Malmikäytön asukasyhdistystä ja olen tilaisuudessa juontaja kautta kellottaja. Ja voitaisiin lähteä nyt heti liikkeelle, koska kello on tosiaankin tasan. Eli jokaiselle ehdokkaalle on varattu 3 minuuttia esittelykierrokselle. Ja sitten siirrytään ennakkokysymyksiin, jotka on kaikki annettu ehdokkaalle etukäteen. Ja sitten kun ne kysymykset on hoidettu, niin sen jälkeen sitten annetaan yleisökysymyksillä vuoroa, että kaikki ehtisivät kysymään haluamansa asiat ehdokkaat. Kiitos ja tervetuloa vielä kerran. Mä annan nyt tästä pöydän päästä lähtee liikkeelle 3 minuutin esittelykierrokset. Joo, terve. Minun nimeni on Hilpo Haaja Vasemmistoliitosta. Olen eläkkeellä 66-vuotias ja työrupeamme Helsingin telakalla päätoimisena pääluottamusmiehenä ja tein sitä aika pitkään todellisuudessa. Eihin nahoin selvisin. Yleensä sellaiset pääluottamusmiehen tehtävät ovat henkisesti hyvin syöviä ja rassaavia, kun sieltä molemmilta puolilta painostetaan, mutta minä kestin sen. Olen luotu kestämään. Olen urheilija suu Vesa ja tiedän mitä on olla huippu-urheilija perheestä. Brody pelasi lätkää pääsarjatasolla, toinen pelasi maajoukkueessa pudista ja niin edelleen. Ja Faija pelasi 5 vuotta sellaista erilaista peliä tuolla rintamalla, mutta sen hengissä nopeutensa takia. Ja, niin kuin minäkin, niin kuin isänikin oli nopea ja minua sitten tietysti aina potkittiin jalkoihin, koska olin liian nopea, mutta siitäkin selvisin ja olen selvinnyt monesta liemestä ja uskoisin, että olen myös edunvalvojana erinomainen siinä suhteessa, että minulla on aikamoinen kokemus. Olen ollut puolueessa, puolueen hallituksessa, aika pitkän aikaa siinäkin ja sitten vielä nykyisinkin, kun olen jättäytynyt vähän syrjään, mutta kuitenkin mukana olen puolueen valtuutettu. Ja siinäkin olen ollut pitkän aikaa ja sitä ennen tietysti, mistä tämä politiikka tavallaan lähti, oli Helsingin telakka, joka oli äärimmäisen poliittinen työpaikka. Ei varmaan toista niin poliittista työpaikkaa koko Helsingissä koskaan ole ollutkaan. Se oli siihen aikaan kyllä aika lujasti vasemmalla oleva työpaikka ja kaikki puhuvat politiikkaa yötä päivää suunnilleen. Silloin ei puhuttu formuloista, vaan silloin puhuttiin politiikkaa kaikki tauot ja välillä työaikanakin. Mutta silti rakensimme yli 60% suomalaisista, tai oikeastaan maailmanlaajuisista jäänmurtajista on rakennettu Helsingin telakalla ja kunnia sitten helsinkiläisille työläisille. Ja väittäisin, että kokeneena etätyömiehenä ja monella telakalla ollut töissä, väittäisin, että Helsingin telakalla oli kovin työtähti, mutta siellä oli kaikki laadukkaammat laivat ja kaikkein hauskin työpaikka ja kaikkein hauskimmat työkaveritkin. Se oli siinä mielessä hyvä työpaikka ja kunnia sille, että se on vielä jäljellä. Tosin pienenä jämänä silloin 2004, kun Helsingin telakka veti niitä viimeisiä hengähdyksiä, niin siellä oli 4000 ihmistä joka päivä töissä. Nyt siellä on kyllä 370 kirjoilla, mutta ei yhtään laivaa rakenteella. 6 minuuttia. Voi sentään, se on lyhyt aika. Mutta tietysti voisin puhua vaikka kuinka pitkään ja olen ollut myös tällaisessa eläkeläistyöryhmissä mukana ja puolueenkin eläkeläistyöryhmässä ja saamme jopa kirjankin aikaiseksi. Toivotaan, että se Sote 3 niin saisi vielä laajempaa levitystä myös teidän keskuudessa. Siinä on mielenkiintoisia ohjeita niin elämälle kuin soteenkin liittyviä. Sote ei ole niin yksinkertainen, mitä luulisi. Meidän tuttavamme lääkäri kirjoitti sen, vasemmistoliittolainen lääkäri kirjoitti sen 2 ystävänsä kanssa ja se on todella loistava kirja. Kiitos. Tähän väliin, ennen kuin seuraava puheenvuoro, muistuttaisin yleisöä, että sammuta tähän kännykät tai äänettävät. Olkaa hyvä. No niin, kiitos. Mun nimi on Juha Karhu. Olen ehdolla vihreiden listalla Helsingissä ja olen 58-vuotias, 2 koululaisen isä ja heidän äitinsä puoliso, joka sattumalta on täällä yleisössä myös sitten, niin voin pyytää taustatukea sieltä tarvittaessa. Niin, ja olen töissä tutkijana Ilmatieteen laitoksella, 25 vuotta ollut ja olen tässä nyt viimeiset vuodet tehnyt väitöskirjaa lumen vaikutuksesta
aurinkosähkötuotantoon Suomessa. Se on ollut mulle tämmöinen vähän niin kuin uusi ura sitten pitkän muun uran niin kuin tässä loppuvaiheessa. Mä harrastan lähinnä työmatkapyöräilyä tällä hetkellä ja tietysti lasten harrastuksiin viemistä ja tämmöistä näin, mutta tämä työmatkapyöräily on ollut mulle tosi semmoinen kiva ja mieluinen harrastus, että ympäri vuoden pyöräilen Kumpulaan 9 kilometriä suuntaansa. Aikaisemmin harrastin paljon taloyhtiö- ja korttelitoimintaa. Viimeiset 20 vuotta olen ollut jollain tavalla niin taloyhtiöissä korttelitoiminnassa mukana. Ja siitä mä nyt luovuin sitten viime keväänä, kun ajattelin, että se tinki on nyt täynnä. Vihreitä arvoja mä oon kannattanut 40 vuotta, mutta on ollut etupäässä niin semmoinen niin sivusta seuraaja ja en ole ollut aktiivisesti mukana. Puoluejäsen on ollut 20 vuotta Länsi-Helsingin vihreissä, tällä hetkellä on Länsi-Helsingin vihreiden hallituksen jäsen. Ja tuossa 6-7 vuotta sitten aktivoidun niin kuin enemmän niin kuin ruohonjuuritasolla, että silloin alkoi näyttää siltä, että Trump oli tullut valtaan ja perussuomalaiset oli saanut jytkyn vähän aikaisemmin ja jotenkin se poliittinen kulttuuri alkoi mennä semmoiseksi, että mä niin kuin halusin ja ajattelin, että mun tarvitsee tehdä myöskin niin kuin omaa osana niin kuin kansalaisena ja yrittää vaikuttaa siihen, että minkälaista politiikkaa Suomessa ja Helsingissä tehdään. Olen nyt ensimmäistä kertaa ehdolla mä haluan rakentaa Helsingistä elinvoimaista, ilmastoystävällistä ja turvallista kaupunkia kaikille helsinkiläisille. Ja tämä turvallisuus on tietysti nyt, mehän ollaan Suomessa onnistuttu niin kuin turvallisuuden saralla tosi hyvin menneenä vuosikymmeninä, mutta nyt on niin kuin enemmän ja enemmän haasteita. Ja mä näen niin kuin turvallisuuden hyvin niin kuin laaja-alaisena, että siihen liittyy niin kuin hyvät palvelut, hyvä talvikunnossapito, elinvoimainen kaupunki, joka pystyy pitämään huolta infrasta ja ihmisistä ja on vireä talous ja näin poispäin. Ja pystytään niin kuin rakentamaan turvallinen ja hyvä kaupunki. Kiitos aika. Kiitos. Joo, hei vaan. Mä oon Petra Vanhala, 38 vuotta täytän 2 päivän päästä. Eli voin myydä itseni jo 38-vuotiaana. Syntyperäinen malminkartanolainen, toki asunut lapsuuteni sitten Munkkiniemen ja Pikkuhuopalahden alueella, missä sitten on opinahjot suorittanut, mutta palannut sitten vuonna 2006 Malminkartanoon ja perustanut sitten oman perheeni tänne. Ja mulla on tosiaan puoliso ja 2 peruskouluikäistä lasta, jotka opiskelee tuossa Malminkartanon ala-asteen koulussa. Mä oon ammatiltani sairaanhoitaja, tehnyt hoitoalan töitä perusterveydenhuollossa ja vaativassa erikoissairaanhoidossa viimeisen 20 vuoden ajan. 11 vuotta toimin leikkaussali-sairaanhoitajana anestesiahoitajan työssä ja tällä hetkellä sitten huolehdin meidän valtakunnan pienistä potilaista Uudenlasten sairaalan päivystyspoliklinikalla. Sote-asiat on tietenkin tosi lähellä mun sydäntä ja koenkin olevani hyvin tietoinen nykyisestä sote-tilanteesta ainakin niin kuin kentältä katsottuna ja haluaisin sitten puolustaa 14 vuorokauden hoitotakuun säilyttämistä Helsingissä ja mahdollistaa sen, että sairauksiin saadaan oikea-aikaista hoitoa, koska niiden hoitaminen oikea-aikaisesti on huomattavasti kustannustehokkaampaa kuin se hoidon viivyttäminen ja lisäksi siinä tulee inhimillisyystekijät. Pääkaupunkiseutu pitäisi mun mielestä olla palveluineen saavutettavissa yhdenvertaisesti. Kaikissa ikäluokissa on pieniä perheitä ja on isompia perheitä ja taloudellinen tilanne vaihtelee perheittäin. Ja nykyiset julkisen liikenteen lipun hinnat on kohtalaisen korkeita ja heikentää huomattavasti niin kuin monen ihmisen liikkumista täällä pääkaupunkiseudulla, jonka takia mä kannatan Helsinkiin ilmaista julkista liikennettä. Kasvatus ja koulutus on sydäntäni lähellä. Oppimistulokset on ollut viime vuosina paljon laskussa. Ne pitäisi saada nousuun, jonka takia kasvatukseen ja koulutukseen tulee ehdottomasti panostaa. Oppilaiden on saatava sitä tukea, mitä ne koulussa tarvitsee, ja opettajille tulisi taata työrauha opettaa luokkia. Ja mä
on ehdottomasti opettajien ammattijärjestön kannalla siinä, että luokkakoko ei saisi ylittää 20 oppilaan ryhmäkokoa. Tässä sitten aika pitkälle nämä mun pääaiheeni näissä vaaleissa, toki sitten puolueen niin kuin muitakin asioita edustan, mutta annetaan vuoro Sanna-Marille. Anteeksi, minkä puolueen? Mä oon SDP:n ehdokkaana Helsingissä ja puolueen jaosto on nuorisososiaalidemokraatit. Kiitos. Kiitos, eli Sanna-Mari Oranen ja tosin SDP. Ja itsestäni sen verran, eli tässä toiminut nyt viime vuodet asukasyhdistyksen puheenjohtajana. Ehkä viime vuodet, kun äkkiseltään miettii, niin saattaa olla jo 7-8 vuotta, ehkä 10 vuotta, aika menee niin nopeasti. Se on ehkä se viime aikojen kosketus, tai se semmoinen niin kuin syvin kosketus, missä ollaan menty ihan 2 yläasteella ja 1 ala-asteella, eli sitä kautta myös nämä perhepalvelut ja koulumaailma on tullut hyvin tutuiksi. Ammatiltani mä oon rikosseuraamustyöntekijä, eli käytännössä valtiolla työskentelen uusintarikollisuuden ehkäisemiseksi. No ehkä vielä itsestäni sen verran, että mitkä on tämmöiset niinku tausta. Eli mä oon tuolla viime vuodet ollut luottamustehtävissä niin pelastusjaostossa, entisessä pelastuslautakunnassa. Siinä saanut toimia 4-vuotiskauden ja ilahduttavasti ollaan oltu hyvin yksimielisiä siellä eri puolueiden kanssa, eli että tähän tällaiseen niin kuin ennakoivaan ja muuhun turvallisuuteen pitää panostaa. Ja onneksi saatiin jopa Konalaan sitten tämä oma pelastusasemakin, jotta ollaan täällä turvallisessa huomassa. Sitä ennen on ollut sote-lautakunnassa, eli ne asiat on tuttuja myöskin aikaisemman ammatin kautta, eli lähihoitajana, milloin tein sekä akuuttipuolella että psykiatrian puolella että päihdepuolella sitten töitä. Ja tavallaan hyvin pitkälti samaa asiakaskuntaa, mitkä sitten on tällä hetkellä tuolla tämän nykyisen ammatin kautta myöskin sitä omaa asiakaskuntaa. No sitten muutama teesi. Asuminen on mulle ollut aina tosi tärkeä asia. Ja siihen liittyen niin onkin ollut Hekassa asukasdemokratia-aktiivina varmaan semmoiset reilu 20 vuotta. Ja siellä ehtinyt kohta melkein kaikilla tasoilla ja tällä hetkellä asukasneuvottelukunnan varapuheenjohtajana ja pyrin vaikuttaa just siihen, että esimerkiksi nämä Heka-maailma menisi ihan retuperälle ja kaupunki joutuisi jatkuvasti pääomittamaan, vaan löydettäisiin niitä muita ratkaisuja siihen. Sitten toinen on tietysti tämä turvallisuus sekä asumisen että kokemisen kautta. Ja ehkä se turvallisuus, niin kuin täällä sanottiin aikaisemminkin, niin semmoiselta niin kuin laajemmalta speksiltä. Kiitos. Moikka kaikille, mä oon Marika Sorja, perussuomalaisten ehdokas. Mä oon töissä Riikka Purran eduskunta-avustajana, ollut jo tässä 5 vuotta melkein. Lisäksi mä sivutyönä teen Pohjoismaiden neuvostossa meidän puolueryhmän poliittista sihteerin tehtävää lisäksi. Mulla on taustaa, kun mä tein oikeita töitä politiikan ulkopuolella, niin mä oon ollut päiväkodissa töissä monet vuodet. Ja mulla on kotona 3 lasta, 1 lukiossa, 1 yläasteella ja 1 ala-asteella. Tää nuorin on tuolla ruotsinkielisessä Kaarelan ala-asteella. Muut on sitten Malminkartanon ulkopuolella kouluissa. Mun luottamustoimiin kuuluu muun muassa maanpuolustustiedotuksen suunnittelukunnan varapuheenjohtajuus, aika nimihirviö, mutta sen tehtävä on siis tiedottaa maanpuolustuksesta kansalaisille ja saada kansalaiset kiinnostumaan maanpuolustuksesta. Lisäksi mä oon saaristoasiain neuvottelukunnan jäsen ja paikallisesti niin tarkastuslautakunnan varajäsen täällä Helsingissä ja liikuntajaoston varajäsen muun muassa. Ja
HUSin vähemmistökielisen tai kansalliskielilautakunnan jäsen myöskin, ihan vaan muutama mainitakseni. Mä oon paljon mun teemoissani puhunut, sanotaan, että 3 pääteemaa on suomalaisuus, turvallisuus ja oikeudenmukaisuus. Ja kiteytettynä niin turvallisuudesta tässä varmaan kaikki ollaan samaa mieltä, että turvallisuus on kiva asia, eikö niin? Mutta turvallisuus on tosiaan paljon enemmän kuin ne katujen turvallisuus, mistä tietenkin kaikki ollaan puhuttu. Mutta mä haluaisin myös nostaa esille sen kansalaistaitojen turvallisuuden. Eli kriisin kohdatessa, niin tiedättekö te esimerkiksi, missä teidän lähin väestönsuojelupaikka on? Kaukana. Niin, nimenomaan. Ja missä kunnossa teidän väestön suojat teidän taloyhtiöissä esimerkiksi on näistä asioista ja esimerkiksi siitä, että osaako kaikki elvyttää. Meillä niin tuossa, kun Alepan edessä joku saisi sairauskohtauksen, niin tietää jokainen malminkartanolainen, että mitä tehdä, minne soittaa, miten auttaa. Nämä asiat mun mielestä lisää sitä turvallisuutta kanssa. Toki se katujen turvallisuus on ensisijainen asia kaikille, mutta siitä me ei varmaan kukaan olekaan eri mieltä. Mutta suomalaisuus on sitä, että mä haluan, että kaupungin hankinnoissa on enemmän suomalaisuutta. Päiväkodeissa, palvelutaloissa enemmän suomalaista ruokaa ja kaikissa hankinnoissa annetaan mahdollisuus myös pienille yrittäjille. Ja aika, kiitos. Joo, kiitos. Yritän tästä vähän ääntä avata. Eli Niina Muurikka ja perussuomalaisista nyt kuntavaaliehdokkaana. Eli ihan perustietoja voin tähän alkuun kertoa. Ikä on 49 vuotta ja noin 7 vuotta ollaan asuttu tässä Malminkartanossa vähän eri puolilla. Täällä vaihdeltu alueita, mutta täällä ollaan viihdytty. Eli mä oon 2 tytön äiti. Toinen on jo omillaan, mutta toinen asuu tuossa minun kanssa. Ja hän on käynyt täällä Malminkartanossa päiväkodin ja eskarin ja on nyt tuossa Malminkartanon ala-asteen koulussa. Ja ei millään halua muuttaa täältä pois, hän on niin tykästynyt tähän kouluun ja kaverit on täällä ja näin, niin täällä me nyt sitten ollaan viihdytty. Ja no koulutustaustaa voisin kertoa ihan tässä siis, ylioppilas, sittenhän minusta piti tulla tämmöinen taiteilija, kävin kuto- ja artesaanin koulutuksen. Ja sitten vielä neulekisälli. No sitten tämä business alkoi kiinnostaa, sitten opiskelin merkonomiksi. Sitten mä halusinkin opettajaksi. Mulla on tuolla Helsingin yliopistosta kandidaatin kasvatustieteen kandi kesken. Sitä ehkä jatkan jossain kohtaa. Ja parhaillaan opiskelen tradenomiksi. Ja sitten järjestyksenvalvojan kurssin kävin, mutta enpä niitä töitä ole nyt ehtinyt tässä tehdä. Mutta turvallisuuteen liittyen sanotaanko sekin, että ykkösteemani on se. Ja tällä hetkellä työskentelen Helsingin kaupungilla. Olen siellä kotihoidon päällikön hallintoassistenttina, eli teen näitä HR-tyyppisiä tehtäviä siellä. Ja työkokemusta muuta nyt, ehtiikö kauan tässä apua katsoa koko ajan paljon kello. Joo, eli HUSilla olen työskennellyt noin melkeinkö 10 vuotta. Sitten siirryin tuonne kaupungille vammaispalveluihin ja sitten sieltä tähän kotihoitoon. Eli SOTEPE on tuttu niin kuin sieltä sihteerin ja hallinnon niin kuin näkökulmasta. Ja ehkä se nyt minusta. Ja 3 pääteemaa mulla on tässä kuntavaalikampanjassa. No ykkösenä ihan tämä turvallinen Helsinki. No tässä nyt on tullut jo esille paljon näitä. Eli se on muutakin kuin se katujen turvallisuus. Ja Malminkartanossa mä erityisesti nostaisin esille tuon Malminkartanon aukion tähän turvallisuuteen liittyen. Ja siitä on moni ihminen tullut juttelemaankin. Eli turvallinen Helsinki ja tietenkin koulujen turvallisuus ja sitten tietoturva. Mun työnkin puolesta liittyen täällähän on ollut kaupungilla vähän ongelmia tietoturvan kanssa, eli myös se tietoturvallisuus. No sitten kakkosteemana toimivat palvelut. No siinä nostan esiin vaikka tuon vuokra-asuntojen välityksen ja terveysasemien toiminnat. Sitten 3. teema, ihan tämmöinen taloudellisuutta ja järkeä tähän kuntapäätöksentekoon. Eli rahoja ei lähetetä ulkomaille, ne käytetään täällä helsinkiläisten palveluiden hyväksi. Kiitos. Kiitos. Ja Hannu Tuominen ja kun takista näkyy niin vihreät.
Me ollaan tämän Juhan kanssa kyllä hyvissä väleissä, vaikka täällä istutaan eri puolella pöytään. Palaan tuohon alkuun, koska olen poliittisen toimintani tuolla kadulla aloittanut. Mä 54 vuotta sitten kerännyt rahaa metalliliiton lakkolaisille. Ja sitten varsinaisen elämänkoulun mä aloitin myös Wärtsilän Hietolahden telakalla rakentamalla Urho-luokan jäänmurtajia Suomeen ja Ruotsiin ja sitten muutaman neuvostoliittolaisen jäänmurtajan siinä sivussa. Tätä muuten kuvaa sitä firmaa se, että mä en koskaan sano, että mitä mä tein, mä kannoin jotain tuonne kipsilevyjä, vaan mä rakensin jäänmurtajia. Se oli ylpeitä aikaa ja se oli komea työpaikka. Vuonna 1986 mä muutin ensimmäisen kerran tänne Malminkartanoon. Ja samana vuonna mä sitten loikkasin, puhutaan työelämästä, loikkasin sitten kouluttamaan opettajia tänne Helsingin Ratakadulle. Mulla on siis opettajatausta ja olen muodollisen eläkkeelle jäämiseeni saakka etupäässä opettanut matematiikkaa, fysiikkaa ja kemiaa kaikissa 3 paikkakunnassa. Ja ikä mulla on 70 vuotta, työntekoa mä en ole vielä malttanut lopettaa, ihmistä opettajan työtäkään kokonaan. Tänne Malminkartanoon, mutta aikanaan, olikin se ikäkin mitä kivaa tehdä Malminkartanossa. No joo. Mutta mennään sitten niihin oikeastaan mun teemoihin, koska se eka teema on sitten tämä Helsingin kaupunkiluonto, kaupunkiympäristö, sen suojeleminen. Siinä mulla on ehdottoman hyvä omatunto, koska mun toimintani täällä Malminkartanossa alkoi heti räväkästi tuon kartanon puiston eli tuon arboretumin suojelemisella. Siinä me onnistuttiin, se piti mennä kerrostalojen alle. Tässä tuli toinen se teema, että samalla kun me tätä kaupunkiympäristöä suojellaan, meidän on pidettävä Helsinki elinvoimaisena ja meidän on saatu muun muassa Malminkartanon lisää palveluja. Se tarkoittaa sitä, että meidän on löytävä paikka niille uusille asukkaille, joita tänne tulee ja joita tänne tarvitaan. Ja tuossa ne 2 tärkeintä piikkiä on kaikki muu, niin kuin seuraa sitä mun vaalilauseeni, jonka tulette näkymään tuolla kadulla. Joskus on ollut, että tehdään Helsingistä Euroopan lintupääkaupunki, eli sekin liittyy mun teemoihin. Tehdään Helsingistä semmoinen paikka, missä kaupunkiluonto kukoistaa, semmoinen paikka on ihmisillekin tärkeä. Yes. Joo, ja seuraavaksi sitten siirrytään näihin ennakkokysymyksiin. Meillä on yksi ehdokas vielä. Haluaako hän olla yleisössä vai haluaako hän? No, voin minä itseni esitellä, mutta... Kyllä tänne vielä mahtaa. Otetaan jakkara sinne, olet ilmoittautunut myös etukäteen, niin tervetuloa. Kiitoksia. Lehtisen Niko ja perussuomalaisten ehdokkaana. Ja tuossa lähtiessä vaimon kanssa keskustelin ja tuli mulla vähän silleen, että kun Pohjanmaalta tulee tänne Helsinkiin, niin mitä täällä Malminkartanosta esimerkiksi tietää. Ja siinä täytyy sitten olla vähän, että no, en minä kyllä oikeasti tiedä. Mutta sen minä tiedän, että minä kun Pohjanmaalta tulin, niin luulin, että siellä on asiat huonosti. Muun muassa terveydenhuollon suhteen, mutta totesin, että kyllä ne täällä pääkaupunkiseudulla taitaa vielä huonommin olla. Siinä on yksi omista teemoistakin, että toimiva terveydenhuolto. Ja itsestäni. No, minähän kerroin, että tältä Pohjanmaalta on kotoisin oikeasti. Mutta myös toimin rakennusalan yrittäjänä täällä. Pääasiassa pääkaupunkiseudulla tehdään, mutta on myös Pohjoismaat lisättynä siihen, mutta koskaan en ole vielä kyllä omalla yrityksellä siellä tehnyt. Muuten on kyllä sitten palkallisena käynyt Norjassa ja sieltä koittanut tuoda euroja tänne Suomeen. Mutta se siitä. Teknisen muurauksen töitä tehnyt 15 vuotta aikaisemmin. Rakennusalalla pääasiassa siis. No kauanko olet ollut täällä pääkaupunkiseudulla? No minä olen nyt 3 vuotta täällä ollut, että en sen kauemmin.
Tervetuloa. Kiitos. Vaimo löytyi täältä ja perhe tuli perustettua, niin siinähän se nyt oli suuri syy. Mutta palatakseni näihin teemoihin sitten, niin yrittäjien hyvinvointi on sitten totta kai lähellä itseäkin, niin se on ehkä semmoinen, mihinkä pitäisi panostaa myöskin. Yrittäjät on tietynlaisessa ylkiön roolissa niin sanotusti yhteiskunnassa. Ja nimenomaan Helsingin yrittäjät tietysti laittoi siihen, koska ja Helsingin alueen taloudellinen hyvinvointi, niin se on se kolmas teema sitten, että pyrkisi omilla toimillaan varmistamaan sitä, että tämä Suomi lähtisi takaisin nousuun ja Helsingin alue. Siinäpä ne. Kiitoksia. No, koetaisiin nähdä purkeen. Joo, tästä vielä. Haluatko Niko jäädä tähän, ottaa vaikka jakkaran täyteen? No en mä nyt vieläkö Marko. Joo. No niin, hei. Mun nimi on Marko Edqvist ja tosiaan niin tänä keväänä tulee 30 vuotta kuluneeksi siitä, kun muutin Helsinkiin. Ja tosiaan siitä 10 vuotta eteenpäin niin sitten muutin vaimoni kanssa tänne Malmikartanon alueelle ja olen siltä osin pystynyt seuraamaan Helsingin kehitystä näinä vuosikymmeninä. Ja kyllä tämä on muuttunut tämä Malmikartano siitä, kun tänne ekan kerran tuli. Mutta onneksi täällä on vielä vihreitä ja luontoa lähellä. Se lämmittää kyllä mieltä ja sydäntä. Ja omasta työurasta sen verran, että aloitin Vesi- ja ympäristöhallituksessa aikoinaan. Tein siellä diplomityön. Sitten siirryin Suomen ympäristökeskukseen tekemään ilmanpäästöinventaareja niin Euroopan komissiolle kuin sitten EU:n ympäristökeskuksen käyttöön ja meidän omien tutkijoiden käyttöön. Ja myös varmaan sinne ilmatieteen laitokselle jotain aineistoja toimitettiin. Tämän pyhinkauden jälkeen niin mä olen tehnyt myös pitkän työuran tuolla Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella. Ja siellä mä keskityin pääosin niin rekisteritutkimusaineistojen käsittelyyn ja analysointiin ja tehtiin lukuisia projekteja ja EU-projekteja nimenomaan sitten liittyen esimerkiksi suomalaisen sairaalarekisterin tietojen pohjalta tehtiin näitä analyysejä. Teemoista sen verran voin sanoa, että kuten nyt tässä on aika selkeästi tullut ykkösenä tämä turvallisuus. Sitten tietenkin mulla on lähellä sydäntä myös sitten asumisen viihtyisyys. Ja sitten kolmantena teemana ylipäänsä niin kuin hallinnon sujuva toiminta. Eli vähemmän byrokratiaa ja enemmän sitä niin kuin toimintaa. Mut tässä nyt tällä äänellä ja mä oon pahoillani, että mä pystyn tähän itse paneeliin osallistumaan. On mun täällä sentään joku rooli, eli mä toimin kuvaajana. Kiitos. Joo, ja sitten siirrytään seuraavaan osioon, eli käydään läpi näitä ennakkokysymyksiä, mitkä ehdokkaat ovat saaneet. Ja nyt on puheenvuorojen pituus sitten minuutti, pahoittelu tuossa hengästyttä, ja nyt mä sanon vaan aika, en puolessa välissä. Eli ensimmäinen kysymys, mitkä asiat ovat mielestäsi erityisen hyvin Malmikartanossa? Malmikartanossa on erittäin hyvin sellaiset asiat kuin luonto ja ympäristö sinänsä, että pääsee liikkumaan. Esimerkiksi itse asun Pohjois-Malmikartanossa ja siellä on jätemäki ja sitä käytetään ympäri Helsinkiä tulee porukat sinne ja sehän on todella upea paikka. Ja sen kehittämiseen tietysti tämmöistä vielä lisää panostaa. Siellä on tietysti kaiken näköisiä voimannostopehkeitä, mutta niitä voidaan ilman muuta lisätä. Ja viihtyisyyttä täällä löytyy kyllä yllättävän paljon johtuen tuosta luonnosta ja luontoa ei ole kokonaan raiskattu, vaikka kovasti on osittain yritetty. Ja sinänsä vielä Malmikartano on keskeneräinen, esimerkiksi Pohjois-Malminkartanossa Honkasuon alue on jätetty puolittain rakentamatta ja siellä on uutta ja virkeää ympäristöä ja toivoisin kuitenkin, että Helsingin kaupunki ymmärtää se, että kaikille ei ole varaa 500 000, 600 000 euron omistusasuntoon, jotta köyhmätkin pääsevät. Eli pitäisi olla sosiaalista rakentamista sellaista, että pääsisi myös pienituloisemmat vuokralle.
Kiitoksia. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Joo, kyllä olen samaa mieltä, että tämä Malminkartanon vehreys ja luonto täällä, joka on niin lähellä, niin se on ehdottomasti erityisen hyvä asia Malminkartanossa. Kartanonhakaa, Mätäjoki, Jättäri, ne on niin kuin mulle henkilökohtaisesti tärkeitä ja usein siellä käyn. Ja sitten tämä kompakti rakenne, mikä tässä niin kuin erityisesti Etelä-Malminkartanossa on, että auto ja tämmöinen kauttakulkuliikenne kiertää tämän alueen ja sitten sisällä on niin kuin hyvin vähän liikennettä ja se tekee niin kuin tästä niin kuin lapsiperheille turvallisen ja koulujen lähelle ei tule liikennettä eikä näin poispäin. Sitten mikä on hyvä juttu on se, että suhteellisen hyvät joukkoliikenteet, meillä on kuitenkin juna ja useita bussilinjoja, niitä voisi tietysti olla paremminkin, mutta kaupunkipyörät tuli ihan vasta tänne näin, niin se on myöskin hyvä juttu. Ollaan pidetty tarpeeksi ääntä täällä, koska on kaupunkiuudistushanke, joka erityisesti tuo lisää tänne asiaan. Hyvin meillä menee. Jees, eli mun minuuttiin ei varmasti mahdu ne kaikki hyvät asiat, mitä täällä on, mutta luetellaan niin paljon kuin ehditään. Eli ainakin lapsiperheiden palvelut on täällä järjestetty niin, että mä en ole keksinyt vielä syytä muuttaa täältä pois. Meillä on hirveän hyvät ulkoilumahdollisuudet, hyvät leikkipuistot, koulut, yläastetta lukuun ottamatta. Meillä on nuorisotalo, kirjasto, toistaiseksi ainakin oma terveysasema, hyvät julkisen liikenteen yhteydet käytännössä katsoen joka suuntaan. Lisäksi meillä on asukasyhdistys, jota kautta järjestetään paljon toimintaa ja nimenomaan kirjastoa pidän hyvin tärkeässä roolissa. Kaupunkiuudistushanke myös kohdistuu nyt tälle alueelle, minkä tarkoituksena on edistää positiivista muutosta tällä alueella, mitä pidän hyvänä asiana. Kiitos. Olkaa hyvä. Kiitos. Tiukkaa tekee. Lähdetään toisesta päästä. Lähdetään siitä, että se on se yhteisöllisyys. Mä näen, että se on se meidän kaikista parhaiten oleva asia. Jossain sanoinkin, että tämä on sopivan kokoinen kaupunginosa ollakseen vielä semmoinen sopivan kylämäinen, missä vähän niin kuin ihmiset tuntee toisiaan ja pyritään pitämään toisista huolta ja vähän huikkaamaan ja jeesaamaan, jos jollain ei mene niin hyvin. Yksi hyvä esimerkki on siitä, että täällä me ollaan sulassa sovussa kaikki yhdessä nytkin täällä asukastalossa. Mitä muuta meillä on hyvin? No toki se luonto ja liikuntamahdollisuudet, mutta ehkä sitten tällaiset asiat, mitä nyt tulee tämän kaupunkiuudistuksen myötä ja tämän Piikapuiston kaavan myötä, me saadaan uusi teemapuisto, teemaleikkipuisto tuohon entisen Apilan tontille, mikä sitten todennäköisesti tulee tuomaan tänne paljon käyttöön myös muualta. Me tullaan saamaan niin hieno kadun nimi tänne kuin Elojuhlan polku. Siinä on historia havinaa. Mä olisin itse asiassa kanssa sanonut yhteisöllisyys, jota nyt mun mutta sanon lyhyesti yhteisöllisyydestä, että kun joku esimerkiksi korona-aikana tarvitsi apua, niin täällä ei tarvinnut huikata, kun Facebookissa niin apua sai. Ja täällä on sellainen fiilis, että naapurille voi viedä sen ruokakassin, jos vähän havaitsee, että se on sen tarpeessa. Sellainen niin kuin, lämmin henki on täällä. Ja sit varmasti muuallakin on, mutta ylpeä tästä hengestä, mitä täällä on. Sitten Kartanon metsä. Se on mun lempipaikka ja siitä mä oon hyvin ylpeä. Ja se on hyvin asia täällä. Ja sitten Malminkartanon huippu, Helsingin korkein huippu ja pisimmät portaat. Ja täällä on kaikenlaisia mahdollisuuksia nuorille ja lapsille. Ja tää on vaan huippupaikka asua. Kiitos. Joo, kiitos. Vähän nyt tästä lunttailen, laitoin jo etukäteen ylös. Tästä tuli jo niin kuin samoin jo toi yhteisöllisyys. Juurikin kun toimii näissä alueverkostoissa ja yhdistyksissä, niin melkein tuntuu, että kaikki, ketkä täällä on kauemmin asunut, me tunnetaan toisemme. Niin on niin kuin helppo jotenkin olla täällä. Semmoinen sillä lailla hyvä fiilis. No sitten tietenkin meillä on hyvä toi luonto. Täällä on paljon kävelyreittejä, pyöräilyreittejä, voit lähteä tonne
hevostallille päin tai Maltsun huipulle, eli se luonto. No liikenneyhteydet tosi hyvin, pääset junalla tonne keskustan suuntaan ja ihan oikeastaan minne vaan, ja bussi kulkee. Olen tosi tyytyväinen hyvin liikenneyhteyksiin. No sitten tämä Maltsun arkkitehtuuri, tämähän on tosi erikoislaatuista. Jos haluaa vähän tutkia sitä historiaa, niin tosi mielenkiintoinen. Ja tämä juurikin tämä, että autot ei pääse tänne, niin arkkitehtuurin nostaisin esille. No sitten mä ilmoitan. Sanon, että toi terveysasema on tosi hyvä, koska sitähän oli nyt tutkittukin, niin he vastaa puheluihin ja hyvin toimii. Ja kiitos. Silloin kun mä 86 vuonna, kohta 40 vuotta sitten, muutin tänne, kun köyhät nuoret yhteiskunta pakotti asuntosäästöiksi, niin silloin Malminkartano valikoitui paikaksi juuri näistä syistä, että tässä on lueteltu. Täällä on hyvät joukkoliikenneyhteydet, täällä on autoton ydinkeskusta, jollaista koko Helsinki vasta haaveilee. Täällä oli turvallinen paikka päästää pienet lapset yksinään kouluun. Tässä on kaupunkiluonto, tai kaupunkiluonto, tämä maalaisluontohan tässä ympärillä on ollut. Me kutsutaan sitä kaupungiksi, kun se on kaupungissa. Nämä kaikki on edelleen olemassa, plus ynnä se yhteisöllisyys, joka tuli heti siellä esiin. Me tehtiin yhdessä töitä tämän kaupungin osan puolesta jo silloin, ja tehdään edelleen. Kiitos. Tähän täytyy varmaan sanoa melkein samat kuin aikaisemmatkin. Silleen Pohjanmaalta kun tullut ja siellä paljon luontoa on kuitenkin, niin täällä nyt on sentään jollakin tavalla kotoisat tunnelmat, että on vähän niin kuin säästelty. Ei ole aivan rakennettu täysin umpeen. Ja onhan tuossa nimenomaan nämä hyvät urheilumahdollisuudet ja omasta mielestä hyvin on myös niin kuin päivähoitopaikkoja ja muita niin kuin koulut lähellä. Ja tietysti riippuu varmaan, että missä päin asuu, mutta omalla kohdalla ainakin on erittäin lähellä päiväkoti siinä. Ja ihan hyviä paikkoja ollut. Konalan puolella asui aikaisemmin, niin tuntuu, että siellä ei se päiväkoti ollut aivan yhtä hyvä kuin taas sitten täällä. Siinä kai ne tärkeimmät, mitä tulee itsellä mieleen. Kiitoksia. Joo, nyt voitaisiin sitten tehdä sillä tavalla, että ei joudu heti perään uudestaan puhumaan. Aloitetaan tuosta keskeltä ja siirrytään tänne päin, sitten aloitetaan uudestaan tuolta. Eli seuraava kysymys. Mitkä asiat mielestäsi kaipaavat nyt kehittämistä, siis Malminkartanossa? No niin kuin mä tuossa jo esittelyvuorossani sanoin, niin se turvallisuus monelta aspektista katsottuna, ei ainoastaan se katujen turvallisuus, mutta myöskin se, niin kuin Sanna-Mari mainitsi, niin pelastusaseman tulo tänne oli todella hyvä, mutta lisää kansalaistaitojen kartuttamista kaiken ikäisille. Mutta myöskin liikunta on sellainen, mikä on ehkä halvin keino ennaltaehkäistä niin psyykkisiä kuin fyysisiä vaivoja, niin mä haluaisin tänne enemmän ulkoliikuntapaikkoja, jotka tekisivät sen, että olisi todella matala kynnys kaiken ikäisille lisätä sitä liikuntaa arjessa. Kiitoksia. No niin, nyt mä nappaan toistepäin, eli liikenneyhteydet kaipaa kehittämistä. Ja tämä ajatus taas tulee siitä, että osasta kohtaa Malminkartano on hyvin tavoitettavissa, osasta kohtaa aika heikosti ja poikittainen ei välttämättä toimi. Mutta se ehkä pääpointti on tämä palvelulinja, mikä me ehdottomasti tarvittaisiin kiertämään Malminkartanon ympäri, jotta me saataisiin esimerkiksi Kannelmäen palvelukeskuksen palvelut tavoitettaviksi. Sinne on tällä hetkellä todella vaikea päästä täältä meidän alueelta. No sitten tietysti Asemman seutu. Ilahduttavaa onkin kuulla, että sitä tullaan kehittämään tulevina vuosina, mutta se on välillä erittäin epäsiisti ja levoton. Ylipäätään kunnossapito. Ja sitten yksi mikä on, niin tämä leikkipuisto, joka meiltä lähti pohjoisesta, Pohjois-Malminkartanon puolelta pois. Ja siihen näyttää, että tulevaisuudessa ei ole tulossa uusia tiloja. Eli se olisi semmoinen, mitä pitää taistella, koska se palvelee myös Honkasuon asukkaita. Kiitos. Tuli sellainen pyyntö, että jos jokainen ehdokas vielä
puheenvuoroa ennen sanoa vielä kerran nimensä yleisölle. Mä aloitan ajan vasta nimen lausumisen jälkeen. Okei, eli mä olen tosiaan Petra Vanhala ja Malmin kartanon kehitettäviä asioita on mun mielestä esteettömyysnäkökulman huomioiminen. Meillä ei ole täällä muun muassa Malmin kartanon tiellä palvelutalon vieressä olevilla bussipysäkeillä penkkejä. Kaikkialta muualta ne kaiketi löytyy, mutta juuri siitä, missä niitä eniten kaivataan, niin ne puuttuu. Aseman alueen viihtyvyyttä pitäisi parantaa ja siinä tulee kyllä voimakkaasti myös se turvallisuusnäkökulma. Yläaste tarvitaan ja sitten mä tutkin, että meillä on toistakymmentä tyhjää liiketilaa tällä alueella, joiden koot vaihtelee 54 200 neliöön, niin niiden käyttöönottoa niin pyrkisin tehostamaan tai haluaisin tehostettavan. Ja nämä ulkoliikuntapaikat, ne on nykyaikaa ja niiden lisäämistä alueelle. Kiitos. Se on jossain. Joo, eli Juha Karhu, Vihreät. Ja parannettavaa, niin tämä kaupunkiuudistushanke, mikä nyt on lähtenyt liikkeelle ja mikä on tulossa, niin se on niin kuin, juuri oikeansuuntainen asia ja hyvää politiikkaa niin kuin kaupungilta ja siitä kiitos kaupungin päätöksentekijöiltä niin kuin aikaisemmissa valtuustoissa ja näin poispäin. Et koulut kuntoon ja kirjasto uusiksi ja isommaksi paremmaksi. Ja sitten on tulossa myöskin liikuntahallia, joka tulee myös asukkaiden käyttöön ja kaupalliseen käyttöön. Niin erittäin hyviä mutta että se mitä mä haluan sanoa tästä kouluista ja varhaiskasvatuksen tiloista on se, että nämä seinät ei niinku riitä. Että pitää olla sitten myöskin kaupungilla riittävät resurssit osoittaa siihen, että on tarpeeksi opettajia ja varhaiskasvattajia, jotta meidän lapset oppii ja voi hyvin siellä koulussa ja turvallisesti pystyy koulutiensä käymään läpi. Ehkä tämmöiseen yleiseen siisteyteen ja viihtyvyyteen mä jotenkin haluaisin saada parannusta joillakin keinoin. En tiedä vielä miten. Ilpohaa ja oikeastaan mä haluaisin puuttua muutamiin asioihin. Se on sellainen kuin uusi yhteisöllisyys. Sellainen puuttuu minun mielestä, sellaista ei koskaan oikein Suomessa ollutkaan, mutta haluaisin sen tuoda myös Malmin kartanoon. Muutin venepakolaisena vuonna 1980 Helsinkiin ja totesin, että meiltä puuttuu tietty läheisyys, mutta ehkä se johtuu siitä, että sota oli joskus ollut ja sen jälkeen olemme niin vakavia, mutta nyt sodasta on pitkä aika ja meidän ei tule olla sen raunioilla, vaan löytää se uusi ystävällisyys ja uusi yhteisöllisyys. Se tarkoittaa sitä, että kun kadulla kävelemme toisiamme vastaan, niin ohjeistetaan. No jos ei ensimmäisen kerran, niin toisen kerran niin kuin länsinaapurissa ja sen jälkeen voidaan jo jutellakin jo säästä tai jostakin mistä tahansa ja löydettäisiin toisemme. Ja se, että meidän olisi autettava pärjäämään myös niitä, jotka eivät todellisuudessa aivan yhtä hyvin pärjää. Itse olen mennyt töihin uudelleen, niin olen henkilökohtaisena avustajana myös vammaisille ja vanhuksille ja haluan tehdä sitä työtä. No niin, kiitos. Ja Niina Muurikka, perussuomalaiset. Eli kehittämistä vaativia asioita. No tämä Malmin kartanon aukio on noussutkin jo esille. Eli se on itselläni se niin kuin ykköstoive, että siihen keksitään jotain ratkaisuja, miten saadaan se rauhoitettua ja sillä lailla niin kuin kauniiksi ja turvalliseksi, että ihmiset voivat siitä hyvillä mielin junalta kulkea ja töihin lähteä ja kauppaan mennä. Ja nämä tyhjät liiketilat, niihin mä toivoisin ratkaisuja, että saataisiin sinne toimivia palveluja, koska nyt on tosi paljon niitä tyhjiä liiketiloja, niin se tekee semmoista vähän aavemaisuutta tänne alueelle. Että lisää palveluja niihin, jos sinne vaan saataisiin niitä yrittäjiä vuokralle. No nuorisotaloa voidaan edelleenkin kehittää, varmaan ne nuoret toivoo jotenkin viikonlopulle jotain lisää. Ehkä sitä voisi kehitellä. Ja sitten kahvilaa ehkä tuohon aukion yhteyteen kaipailisin. Siinä välillä oli se, mutta ei ollut kauaa. Ja no koulutilanne on nyt hieman haastava, koska tuo yläkoulu on siellä Munkkiniemessä, mutta sehän on tässä muuttumassa sitten parempaan suuntaan. Kiitoksia. Kiitos.
tässä vaiheessa sitä ketjua on kiva pelata niin tyhjällä pajatsolla. Tästä kaikki vielä tietää, mikä oli pajatso. Joo, hyvä. Ihan ekas mä nostan kyllä semmoisen, että Malmin kartano tarvitsee kaupungin valtuutetun, joka osaa viedä meidän kaupungin asioita eteenpäin. Mulla on tilaisuus olla työskentelemässä kaupungin hallituksessa, ja siellä mä huomasin, että paikallistuntemus meidän esikaupunkialueiden asioista, se on tarpeen, koska ei nämä, anteeksi, Kehä Ykkösen eteläpuoliset meistä mitään tiedä. Sen lisäksi Malmin kartano tarvitsee lisää asukkaita, lisää asuinrakennuksia niille paikoille, joita me asukasyrityksessä ollaan koetettu esittää, ei tuonne kartanon metsään. Vain niiden uusien asukkaiden, ostovoimaisten asukkaiden avulla me saadaan ne palvelut, joita me tänne tarvitaan. Tarvitaan siisti aukio niin kuin kaikkiin muihinkin esikaupunkitoreille. Kiitos. Lehtinen Niko perussuomalaisista. Ja voisin nostaa tämän saman aiheen, mikä oli hyvä tässä, että nämä päivähoitopaikat, niin niissä kuitenkin tuntuu, että se vaihtuvuus on välillä hoitajien kesken niin aika suurta. Ja omasta mielestäni pitäisi kuitenkin pyrkiä siihen, että on yksi ja sama hoitaja koko ajan. Ja tällä kun ei hirveästi kuitenkaan alueesta tiedä, niin varmastihan on niitä moniakin asioita, mitä voidaan parantaa. Mutta se mitä on kuullut ja mitä on tulossa, niin parempaan päivään se on menossa. Ei tähän varmaan lisättävä. Kiitoksia. Joo, sitten viimeinen ennakkokysymys lähtee taas täältä päästä sitä minuutin aikataululla. Se on helppo kysymys, että millainen olisi unelmiesi Malmin kartano? Unelmien Malmin kartano, ja mielenkiintoinen kysymys. Tietysti se on sellainen, jossa kaikki pärjää ja kaikki voivat hyvin. Ja emme, vaikka olisimmekin poliittisesti eri mieltä, niin tultaisiin silti toimeen keskenämme ja myös ottaisimme huomioon kaikkien pärjäämisen, nimenomaan niiden, jotka eivät ole niin hyvässä asemassa. Toivoisin, että ottaisimme huomioon myös vanhukset ja liikuntarajoitteiset, ja esimerkiksi Malmin kartanokin on erittäin kuuluisa siitä, että täällä ei tarpeeksi hiakuteta teitä niille, jotka ovat heikkokulkuisia, eivät mennä päästä kävelemään juuri ollenkaan, tai jos kävelevät, niin kaatuvat välittömästi, koska ei ole hiekotettu silloin, kun on se jäinen aika, ja siinä sitä parantamista olisi paljon, ja uskon, että me löydämme sen uusyhteisöllisyyden jollakin tavoin, jos ei mennyt tällä sukupolvella ja näillä ihmisillä, niin seuraavilla kylläkin. Ja toivon kuitenkin, että olisimme ystäviä siitä huolimatta, vaikka toi hallituksen kanssa ei ole samaa mieltä todella hallituksen kanssa. Niistä, mitä tulee. Varmaan. Joo, mun unelmien Malmin kartanossa niin kaikki tärkeimmät palvelut löytyy täältä läheltä ja ne toimii hyvin. Ja sitten jos kauempiin tarvitsee lähteä, niin sinne pääsee sujuvasti niin julkisilla kuin pyörälläkin ja tarvittaessa autolla. Ja täällä on hyvä elää missä elämänvaiheessa tahansa. Että päiväkodissa saa hyvää hoitoa ja koulussa lapset oppii ja saa turvallisesti kasvaa ja oppia hyvässä ympäristössä. Vanhuksista pidetään huolta ja kaikille on ympärivuorokautista hoitoa riittävästi, ettei tarvitse yksinään ja yksin vanheta. Ja täällä on helppoa ja turvallista liikkua myös talvella, eli talvikunnossapito on semmoinen kyllä, mitä pitää parantaa. Unelmieni Malmin kartanossa se on hyvin hoidettu. Ja unelmieni Malmin kartano on elinvoimainen, ilmastoystävällinen ja turvallinen. Kiitoksia. Joo, mun unelmien Malmin kartanosta meiltä löytyisi oma uimahalli. Me säilytettäisiin tämä lähiluonto virkistysalueena. Meillä olisi yläkoulu, jossa järjestettäisiin painotettua opetusta, mikä houkuttelisi tänne sitten lapsiperheitä hyvien koulupalveluiden osalta.
meillä olisi täällä kivaa yhteisöllisyyttä ja jokaisella olisi semmoinen tunne, että kuuluu joukkoon. Ja sitten tietenkin, että nämä lähipalvelut olisi vähintään tässä mittakaavassa niin saatavilla tulevaisuudessakin, eli tämä terveysasema, hammashoitola, kirjasto, lähikaupat, julkinen liikenne. Niistä koostuisi mun mielestä aika unelma Malmin kartalla. Kiitoksia. Saanko puheenjohtaja vähän hämmentää pakkaa? No. Heitetään mikrofoni tonne päin, niin ettei laitetaan meidät viimeiseksi. Lähdetään sieltä nyt tänne. Mitä? Et ole vielä ollut vika. Haluat olla viimeinen. Kyllä tässä nyt sanot taas, että Lehtinen perussuomalaiset. Unelmien Malmin kartano. Varmaan näitä edellä mainittuja, että kaikki voi hyvin kiteytetysti. Että on vauvasta vaariin, niin kaikki voi hyvin ja alue voi hyvin. On elinvoimainen. Ja se turvallisuus nousee taas esille, että on turvallista päästä lapset vaikka ulos ja ei tarvitse miettiä sitä, että voiko siellä jotain sattua. Aina voi sattua jotain, mutta onko ne riskit sitten kyllä suuria? No. Eiköhän siinä ole mitään. Kiitos. Kiitos. Ja Hannu Tuominen edelleen. Tämä Malmin kartano on oikeastaan aika lähellä unelmiin Malmin kartanoa jo nyt. Sitä todistaa se, että pienen evakkotaitojen jälkeen mä olen paluumuistajana tullut tänne takaisin ja on täällä toistaiseksi pysyä. Mutta se unelmiin liittyy sitten tietysti se, että jos mä otan pikkuinen pala töölää tänne mukaan, niin ne kivijalkapalvelut, jotka täältä on kadonneet, ja pikkusen vielä niitä lisää. Ja kaikki tämä ympäristön siisteys. Mun unelmiin kuuluu myös se, että tämä kaupunki on hyvä myös niille, joilla on vähemmän fyrkkaa käytössä, joilla on huonompi terveys kuin mulla. Ja mun unelmiin kuuluu se, että niin kuin tuossa muutaman vuoden tai vuosikymmenen jälkeen alan tarvita senioriasumista, vanhusasumista, niin että semmoinenkin löytyisi täältä esteettömästä Malmin kartanosta. Niina Muurikka, perussuomalaiset edelleen. Ja unelmien Malmin kartano olisi, no äskenkin jo näitä tässä vähän tavoittelin näitä asioita, mutta että jokaisessa tyhjässä liiketilassa olisi toimiva yritys. Se toisi sitä elinvoimaisuutta tänne ja saataisiin lisää niitä palveluja ihan laidasta laitaan. Vaikka se R-kioski takaisin ja pakettipalvelut kunnolla tuohon näkyviin ja se kahvila. Että yrityksiä lisää. Ja se aukio saataisiin kauniiksi ja rauhalliseksi, että siitä olisi edelleenkin sitten hyvä mennä. Ja linnut laulaa ja kukat kukkii ja kaikilla hyvä mieli. Joo. Ja no kartanon metsä pitää jäädä ihan kokonaisuudessaan koskemattomaksi. Sitten olisi unelma varsinkin täyttynyt. Semmoista historiallista metsää ei saisi lähteä missään nimessä sieltä puita kaatamaan. Että näillä nyt unelmat varmaan sitten täyttyisi. Paljon on asioita, mutta lähdetään näillä. Kiitos. Kiitos. Marika Sorja ja perussuomalaiset. Nyt tulee muuten sitten kovalla tahtiin, koska vaan minuutti aikaa. Luonto. Pidetään luonto sellaisena ja virkistyskäyttöön kaikenikäisille. Mä haluan, mun unelmien Malmin kartanossa on turvallista kävellä kaikenikäisten myös myöhään illalla ja yöllä. Mun unelmien mukaan niin koulupoliisi käy säännöllisesti kouluissa kaikenikäisiä moikkaamassa ja se on turvallinen aikuinen. Täällä on ulkoliikuntapaikkoja useammassa kulmassa ja ne on soveltuvia kaikenikäisille. Sitten jokaisessa kaupungin ylläpitämässä paikassa eli päiväkodista palvelutaloon niin on suomalaista ruokaa tai suomalaista raaka-aineista tehtyä ruokaa. Väestön suojat on kunnossa täällä joka puolella. Ikäihmiset saa asua kotona, jos pystyvät asua kotona eli kotihoitokuntoon ja yhteisöllisyyttä asumiseenkin. Eli esimerkiksi päiväkoti ja vanhainkoti
Sanna-Mari. Yes. Pajatso tyhjennetty, mutta muutama vielä. No, siellä olisi ne liikuntapaikat, se tekonurmi, mitä meille luvattiin, ulkokuntoiluvälineet. Mutta sitten yksi asia. Meillä ei olisi yhtään nuorta tai muutenkaan sellaista henkilöä, joka kokee osattomuutta, joka jää yksin. Meillä ei enää yksikään malminkartalainen nuori menettäisi henkeensä sen takia, että hän on ajautunut väärään porukkaan, väärään seuraan. Että me osattaisiin tässä yhteisössä pitää toisistamme huolta ja välittää. Ja silloin kun meillä herää se huoli toisesta, niin me osattaisiin myös ohjata sinne avun piiriin. Eli mun Malminkartano olisi nimenomaan vielä hippusen yhteisöllisempi, niin sitten oltaisiin hyvin lähellä sitä unelmaa. Kiitoksia. Ja nyt sitten siirrytään tähän yleisökysymysosioon, ja mä katson tästä, että meillä on vähän tunti aikaa tässä. Ja mä toivon sitten, että nostatte vaikka kättä pystyyn kysymyksen merkiksi. Mä yritän olla tarkka ja tasapuolinen, ja tässä nyt ei mitään kellotusta silleen ole, mutta tässä on tunti aikaa vastata, ja voitte tietysti osoittaa sen haluamallenne ehdokkaalle aina sitten erikseen. Mä voisin kysyä. Haluaisin sinulta Niina Muurikka, tätähän nyt kaikki muutkin tätä turvallisuuspuolta käsittelee, mutta kun mä haluaisin sinulta kysyä, että mitä, mä oon itse asunut täällä niin 40 vuotta melkein lähemmäksi, 20 vuotta ihan tuossa aitiopaikalla, että mä oon nähnyt ostarille ja näin. Niin totta kai tämä turvallisuuskysymyshän on tosiaan, tuo aukio on todennäköisesti hyvin levoton ja muutkin alueet täältä esimerkiksi näin. Niin mikä olisi sellainen muu kuin tämä poliisin näkyvyys? Mun mielestä on kumminkin, en mä tiedä onko tämä pahemmaksi mennyt millään tavalla. Että just tämä millennium-aikakausi, niin tuo välimuoto silloin oli tosi, siis mä näin ikkunasta ihan kauheasti kaikkea. Ja näin. No tämä poliisin näkyvyys on yksi, mitä koko ajan lisätään, ja sitten kun tarpeeksi ajankohtaiseksi tulee tämä, niin sitä lisätään. Ja eilen kävelin 2 kertaa tuonne Alepaan, niin tuli virkavalta vastaan ja ok. Ja näin. Mikä sun näkemys olisi, niin kuin, että millä tavalla sä voisit niin kuin omasta puolestasi tätä turvallisuutta täällä lisätä? Just tässä aukiolla esimerkiksi, tämähän tämä Nutan puoli on kuulemma kanssa aika paha iltaisin, niin mitä me voitaisiin tehdä tähän muuta kuin, että ei nyt sitä virkavallan näkyvyyttä, vaan muuta tällaisia ihan tämmöisiä mahdollisia, mitkä olisi niin kuin, esimerkiksi mun R-kioskin perustaminen, niin sehän on ihan niin kuin, kun niitä lopetetaan koko, niin se on ihan absurdi ajatus, että ne joku R-kioski nyt yhtäkkiä tuosta perustettaisiin, kun just joka paikasta poistetaan Kannelmäestä lähtien ja niin edelleen, niin kerro sä oma mielipide tästä. Tässä turvallisuusjutussa. Siihen turvallisuusasiaan kyllä. Tästä on keskusteltu paljon, mitä itsekin on tuolla vähän käynyt telttailemassa perussuomalaisten kanssa, niin moni nostaa sitä esille. Ja miten, no tunti oli aika, okei. Niin siis on ihan, no saako nyt sanoa suoraan ihmisiltä tulee kommenttia, että heidän asuntojen arvo jopa koetaan, että se laskee. Joo, kyllä, ja ihmiset ei tänne muuta, kun he tulee tuosta junalta vaikka esiin katsomaan ja aukio on menoa, niin joku saattaa kääntyä, että ei hän voi lasten kanssa. Mitä mä kysyin? Mä pohjustan tässä, mä pohdin tätä. Eli poliisin näkyvyys on mun mielestä hyvä, koska se näkyvyys lisää sitä turvallisuuden tunnetta meille, ketkä sitten... Mutta se on ainoa, mitä tässä on 30 vuotta jo puhuttu. Joskus tuossa me käytiin ajatustasolla semmoista ajatusta läpi, ja itsekin mietin, kun siinä on tämä kauppa, Alepa, siinä on tämä katos ja se grilli. Siinä on aivan oiva paikka olla sen katoksen alla. Ja kauppaan kun menee, itse en tupakoi, siinä tupakoidaan, syljeskellään, juodaan, päihteitä välitetään, sanotaan nyt ihan suoraan, kyllä kaikki on. Joo, ja piikitetään ihan julkisesti. Niin mun mielestä voisi jotenkin pohtia sitä grillin katoksen ottamista vaikka pois, että siihen ei jäisi semmoista sateenkin suojaa, että siinä ollaan aina sen katoksen alla seisomassa. Ihan tämmöinen niin kuin konkreettinen teko. Ehkä voisi auttaa, en tiedä. Ja varmaankin me tarvittaisiin yhteistyötä nyt tässä alueella, kun on näitä yhdistystä ja asukasverkostoja ja sosiaalitoimi siihen mukaan, että jotenkin jotain niin kuin ratkaisuja, missä muualla he voisi aikaa viettää. Mutta se on tosi haastavaa,
kun eihän me voida ihmisiä lähteä niin kuin ohjaamaan, että sinä et voi tulla tähän, koska se on niin kuin aukio. Niin, ja julkinen paikka, missä ihmiset saavat olla. Se on hyvä kysymys ja en varmaan osaa nyt vastata niin kuin suoraan mitään yhtä asiaa tähän. Mutta sitä yhteistyötä ja toimijuutta niin kuin näiden alueen, täällähän on tämmöistä niin kuin etsivääkin sosiaalityötä, että he voisivat tuossa enemmän jalkautua. Ja joskus oli pohdittu, kun siinä on nyt tämä itämaisen ruoan kauppa siinä, missä oli ennen tämä pop-up-tila. Jotenkin, että siinä olisi ollut semmoinen paikka, mihin olisi ehkä voinut niin kuin mennä tai järjestää näille aukion ihmisille jotakin. Että niin, joku tällainen nämä piikityshuoneet, minkä eduskunta hylkäsi. Mutta nämähän on niin kuin syrjäytyneet ihmisiä suuri osa, ketä siinä mun käsittääkseen pyörii. Kyllä, ja se voi olla jo monennessa sukupolvessa, se on niin kuin heidän toinen koti. Ja korona-aikanakin joku jo sitä mietti, että alkoholin myyminen Alepasta lopetetaan. Mutta eihän kauppias siihen lähde eikä se auta, koska he hakevat ne oluet muualta ja tulevat tähän. Tässä on minun vastaus. Ei ne suoraan tule ne ratkaisut, niitä täytyisi yhdessä kehitellä. Joo, mennään seuraavaan kysymykseen. Mä voin esittää semmoinen arvokysymys. Kuka teistä on vielä Xissä tai TikTok ja miksi? Otetaanko äänestyksenä, että kuka on? Ei, joo, mä haluan sen arvon. Miksi te olette vielä siellä? Mikä se toinen on? Joo. Arvokysymys tämä on. Te puhutte suomalaisuudessa ja kuinka paljon täällä on mamuja vielä tässä asutessa maailmankartanossa? Täällä asuu melkein 25%. Aika paljon. Kuka on X:ssä? Voisiko sitä käsiä laittaa? Käsiä. Puoliksi ja perustavia. Tää oli X:ssä. Mikä puoliksi? Puoliksi, mitä tarkoittaa puoliksi? Mä olen itse asiassa Hannunkaan kanssa puoliksi ja mä voin perustella, että miksi puoliksi. Miksi te olette vielä siellä? Kun te puhutte suomalaisuudessa, niin miksi te olette amerikkalaisen? Haluan vastauskierroksen. Mä saan perustella sitten miksi puoliksi, mutta mun mielestä on tärkeää olla erilaisilla alustoilla, koska siellä kohtaa erilaisia ihmisiä ja pystyy keskustelemaan erilaisten ihmisten kanssa ja saamaan tietoa eri puolelta maailmaa, eri yhteisöistä ja eri kuplissa eläviltä. Minä pystyn mun omasta kuplastani tulemaan ulos ja lukemaan muiden ihmisten ajatuksia. Mä pystyn myös saamaan nopeammin tietoa eri puolelta, en vain yhdestä kohtaa. Joten mun mielestä se on tosi tärkeää, että poliitikko on monella alustalla. TikTokia en ole ladannut puhelimeen ihan syystä. Siinä on turvallisuusaspekti. Enkä ole siellä kovin aktiivinen, mutta X on edelleen hyvin tärkeä mun mielestä alusta tiedon välitykseen ja kommunikaatioon. Mikä tämä X-alusta on? Mitä? Entinen. No niin, lyhyesti perustelen, mitä tarkoittaa puoliksi. Puoliksi tarkoittaa se, että seuraan siellä keskusteluja, mutta en itse aktiivisesti keskusteleenkaan missään vaiheessa keskustellut. Ja kyllä tämän viimeaikaisen poliittisen ilmapiirin ja juuri näiden jenkkien tapahtumien takia niin olen tullut siihen tulokseen, että ehkä poistan koko tilin ja seuraan sitä keskustelua sitten muuta kautta. Olen tosi huolissani siitä keskusteluilmapiiristä. TikTok oli vissiin erikseen. Vai otanko saman tien senkin? Mitä? Otetaan se oli vaan, että... Voin sanoa, että olen TikTokissa ja TikTokhan on siitä jännää, että vähän mikä sua kiinnostaa, niin se syöttää sen sitä sisältöä ja se on aika viihdyttävää. Joo, puoliksi. Tämä tarkoittaa sitä, että TikTokia mä en ole harkinnut. Osittain siitä syystä, että mun todennäköinen yleisöni ei ole siellä. X:ssä mä olen lopettanut käytännössä siellä keskustelemisen ihan sen syystä. Samaten Facebookissa teen päätöksen näiden vaalien, että mä en posta mainoksia siltä alustalta. En halua rahoittaa niillä mainoksillani sitä firmaa. Mutta niin kun X:llä keskustelussa entisen X:n eli Twitterin keskusteluun siirtynyt Blue Sky.
ympäristöä. Tosiaan on kiva keskustella samanmielisten kanssa, se on ihan lepposaa keskustella, kukaan ei eri mieltä mun kanssa. Mutta X on tärkeä vielä toistaiseksi, että sieltä saa nopeasti ihan luettavaakin tietoa. Ihan esimerkkinä se, että nyt tässä kun on nähty mitä tapahtuu Trumpin ja Zelenskin välillä, mitä selkeää on tapahtunut, niin Twitteristä olen nähnyt sen valtavan raivon, joka tulee amerikkalaisilta käyttäjiltä tätä trumpilaista politiikkaa kohtaan. En olisi uskonut, että nimenomaan X on semmoinen alusta, mistä mä saan tämän tiedon. Tänään viimeksi mä puoliksi käytin näitä Xää, koska sen kautta saa Helsingin kaupunkiympäristöön kaikkein nopeammin yhteyden, kun on palautetta antaa. Annan palautetta Hakaniemen torin jalankulkuyhteyksiä ja polkupyöräyhteyksiä vaarallisesta paikasta. Ja se on mun kokemuksena sitä nopeammin kuin palautekanavasta mä saan jotain tapahtumaan sitä kautta. Mutta muuten niin kun, olen yrittänyt vedota Helsingin kaupunkiin sitä, että Helsingin kaupunki vetäisi tilinsä pois X:stä ja siirtäisi sinne esimerkiksi Blue Skyhin tai tiedottaisi muuten paremmin, koska se palautekanava on ihan hanurista, mitä Helsingillä on sitä saanut palautetta niin ottu vastaan, kiitos. Mutta tässä liittikö nämä perusteiksi? Saanko mä nopeasti kommentoida, että tämä kokemus, että 10 siis kaupunkiympäristöstä saa nopeammin vastauksen, niin se pitää paikkaansa, mutta myös Nordean asiakaspalvelu toimii nopeammin. Julkisesti kommentoi Xää. Joo, eli olen X:ssä ja olen TikTokissa ja X:ssä olen lähinnä seuraajia, koska haluan pysyä niin kuin ajan tasalla tästä. Siellä on hyvin paljon juurikin poliittista sisältöä, mitä seuraan, että niin kuin pysyn kartalla. Tosi vähän itse siellä mihinkään kommentoin, lähinnä tykkäilen ja seurailen. Ja TikTok-tilin avasin nyt tähän ihan kuntavaalikampanjani liittyen. Julkaisen jotain vähän sellaista kevyempää materiaalia ja ihan hyvä seurata toisiakin kuntavaaliehdokkaita siellä, että mitä sieltä tulee. Sillä voi myös viihdyttää välillä itseänsä. Et en ole miettinyt niin syvällisesti sitä, että otan vähän viihteen kannalta. Eli X:stä mulla ei ole minkäänlaista käyttäjäkokemusta, en selaile enkä tunne kanavaa. TikTokkiin mä liityin stalkatakseni alaikäisiä lapsiani, ketkä siellä tutkailee videota ja lapset oli suorastaan kauhuissa, niin sille, äiti, siis miten sä oot liittynyt tänne sun omalla nimellä? Sitten mä olin ihan silleen, siis että kenen nimellä tänne pitää liittyä? Mutta tosiaan niin TikTokia lähinnä siinä mielessä, että kuvittelen pystyväni seuraamaan, mitä lapseni siellä tekevät. Joo, hyvin vähän käytän Twitteriä tai Xää enää. Että aikaisemmin se oli semmoinen, mitä seurasin enemmän, mutta mäkin olen tuohon Blue Skyhin siirtynyt ja yritän niin kuin omia viestejä ja omia sanomia saada läpi LinkedInin kautta ja Blue Skyn, Facebookin, Instan kautta, eli erilaisten omistajien alustojen kautta, että se ei ole vain niin kuin sitä yhtä metaa tai jotain muuta. Ja TikTok-tilin aukasin tuossa, mutta en ole vielä yhtään postausta tehnyt ja en tiedä, olenko yhtään videotakaan sitten katsonut. Ehkä joskus. Junassa kun matkustaa, niin siellä on kaikki erittäin hiljaa ja näpyttelee ja siinä sitä yhteisöllisyyttä on oikein. Sitä näpytellään ja ollaan niin viisaan näköisiä, haukutaan kaveria selän takaa ja vaikka mitä. Itse olen ainoastaan Facebookissa siinäkin hyvin rajattunena ja enkä haluakaan olla. Mulla on joskus jotkut nuoret tullut esittämään sellaisia asioita, että se on sellainen juttu, että sieltä löytyy sieltä Googlesta kaikki ja se löytyy sieltä kännykästä kaikki, niin mä mietin pienen hetken sitä, että ihanko kaikki sieltä löytyy. Entäs jos WC-paperi on loppunut WC:ssä, pyyhitkö siihen sitten? Sitten meni hiljaa. Mun mielestä se yleensä toi maailma, niin se on jollekin viihdettä ja jollekin ikävää kiusaamista, että ei se kaikki hyvä. Paljon parempi, kun me ollaan tässä yhdessä ja keskustellaan face to face. Se on se hieno piirre, mikä voi olla ihmisessä. Ja se kasvattaa paljon enemmän kuin se pahan suopa jutustelu siellä ja ilkeily siellä
Facebookissa tai missä tahansa. Okei, siirrytään varmaan seuraavaan yleisökysymykseen. Siellä oli muistaakseni. Joo. Kati Ahonen, 23 vuotta Malmin kartanolla. Teiltä kaikilta tuli se, että tänne pitäisi saada palveluja, mutta ensin pitää saada uusia asukkaita. Onko teillä tietoa, kuinka paljon asukkaita tänne tarvittaisiin lisää, jos on? Niin se, ja myöskin sit se, että mihin päin nämä uudet talot tulisi teidän mielestänne rakentaa, mille seuduille ja niin päin pois. Kuka haluaa vastata tai kaikille kysymyksille? No niin. Siis mihin päin pitäisi rakentaa? Mihin päin ja kuinka paljon tänne tarvitaan uusia asukkaita, Tietysti jotta saadaan palveluita? Joo, totta kai. Myös Malmin kartanon tarvitsee kasvaa ja tänne tarvitsee saada lisää palveluita. Ja niin kuin tuossa äsken jo kerron, esimerkiksi Honkasvuolla on hirveä määrä rakentamatonta tonttimaata sinne pellolle tai entiselle suolle. Ja niitä ei ole aloitettu rakentamaan ollenkaan. Onko se sitten siitä kysymys, että sinne olisi pitänyt rakentaa sinne viimeiselle tonteille Hekan asuntoja vai onko, mä en tiedä kenen ne tontit, ketkä niitä omistaa ja kenen sinne piti rakentaa. Ja kyllähän se niin on, että ainakin ne alueet pitäisi rakentaa ja sitä ollaanhan tuossa AEL:llä. Sinnehän rakennetaan koko ajan, sinne on joku, mikähän se on, joku Syvänmetsän puisto vai mikä siihen on aloitettu rakentamaan. Ja sinne jäi 2 rakennusta ja kyllä mun mielestä, koska ne on pistetty nurin, niin myös siinä täytyisi noudattaa näitä kaupungin juttuja, että ainakin 30% niistä kuuluisi Hekalle tai yleensäkin julkiselle puolelle, että ei kaikki olisi omistusasuntoja, niin kuin esimerkiksi siellä Honkasvuolla ne uudet asunnot ovat lähestulkoon kaikki omistusasuntoja ja niitä 600 000 euron juttuja, niin aika harvalla meistä on varaa siihen, ainakaan nuorilla. Joo, tuossa kysyjä aloitti sillä, että ensin pitäisi saada niitä asukkaita ja asuntoja, mutta että nythän kaupunki on lähtenyt tässä niin kuin hyvin proaktiivisesti liikkeelle. Ensin parannetaan näitä palveluita, jotta me saadaan tästä Malmin kartanosta niin kuin toimiva ja vetovoimainen ja parempi paikka asua. Ja sitä kautta tänne sitten alkaa tulla niin kuin asukkaita enemmän ja enemmän ja tulee kiinnostusta rakentaa myös tänne. Että tässä on kyllä lähdetty niin kuin, mun mielestä niin kuin rakentavalla tavalla liikkeelle. Se, että kuinka paljon niitä tarvittaisiin, niin ei varmaan yhtä oikeaa lukua, en osaa sanoa, mutta olisiko 20% lisää voisi olla sellainen, mikä voisi tuntua ehkä riittävältä, mutta sen aika näyttää. Ja sitten mihin, niin viittaan nyt tuohon Hannun vastaukseen, eli lähdetään siitä, että ensin rakennetaan niille paikoille tänne olemassa olevan niin kuin yhdyskuntarakenteen sisään, johon asukasyhdistys on niin kuin niitä paikkoja löytänyt ja siinä joudutaan neuvottelemaan niin kuin taloyhtiöiden kanssa ja etsimään rahoitusratkaisuja ja kaikkia tämmöisiä. Mutta se on tehtävissä, jos meillä on vaan siihen riittävästi tahtoa ja laitetaan niin kuin sellaiset projektit pystyyn, että se tehdään. Voitko tarkemmin mainita, mitkä on niitä asukasyhdistyksen osoittamia paikkoja? No, haluatko kertoa? Mä voin selittää, että asukasyhdistyksen puolesta me tehtiin semmoinen vaihtoehtosuunnitelma, kun siellä oli se 100 000 sinne mäelle, missä oli hevitetty se koko metsä. Ja meillä oli silloin noin 65 000 osoitettu tänne sisälle korottamalla parkkipaikan yli rakennettu ja muut, kun siellä mun päätavoite oli se, että kaikki vihreys, mitä siellä on täällä sisällä, säilytään niin mahdollisimman hyvin kuin on. Ja parkkipaikat on osittain tyhjä ja siihen päälle voi helposti rakentaa. Et siellä on 60 000, yli 60 000 neliö löytyi siellä, mutta se vaatii tietysti sitä yhtiötä, joka siellä on, ja vaatii Hekatakin. Tämä on yksi poliittinen päätös, mitä pitää tehdä. Että Hekalle annetaan sillä tavalla ohjeet, että hei, voiko osa Hekasta, vaikka joka taloyhtiöstä voi tulla joku osuuskunta, joka itse rakentaa sitten vaikka lisää pari kerrosta ja sitten parkkipaikan päälle rakennetaan lisäasuntoja, niin sillä he pystyvät sitten peruskorjaus hoitamaan hyvin, että ei tule asukkaille liian kalliiksi ja siellä saadaan
niin ihmiset, jotka käyttää sen palvelun, mä asun Pohjois-Helsingissä, Pohjois-Malminkartanossa, mulle tämä eteläpuolinen palvelu ei ole oikeastaan sitten se ensisijainen. Mä katson, että tuossa Myyrmäki on tuossa just mun takana. Paljonko asukkaita tämä 60 000 asuinneliömetriä ja kerrosneliömetriä tarkoittaa? No se olisi lähellä 3000. Että tämä olisi ihan semmoinen, mutta se vaati kaupungilta. Se kaupunki on se päätekijä. Nyt on sijoittaja Sponna, joka omistaa, joka haluaa kaata sen metsän siellä mahdollisimman ja teki sijoitusasuntoja. Siellä ei ole perheasuntoja. Yksi semmoinen tärkeä asia mun mielestä on se, mitä me suomalaisia halutaan perheasunnoksi. Halutaanko me asuta jossain jääkaapista 13-kerroksinen vai halutaanko me semmoinen, missä on kunnon pihapiiri ja matalampia rakennuksia, että yhteys siellä, että viihtyvyys on siellä, että jos halutaan todella rakentaa tämmöisiä perheasuntoja ja haluaa lapsi tänne, niin se pitäisi tapahtua siellä matalassa ja siellä keskellä. Ja siellä saadaan se tyhjä tilakin täyteen. Vastaan tähän lyhyesti. AL:lle on tarkoitus rakentaa asunnot 2500 ja se loppu ehkä 500-600, mikä olisi siellä ihan pohjoisessa siellä Honkasuojelun loppu, mikä on rakentamaton. Eli siitä tulisi 3000 asuntoa. Tai 1000 asukkaalle. AIL:n asukasmäärä oli määritelty kaupungin puolesta 1500-1600. Mä luin sen, että siinä olisi 2500. Kaupungin virallinen sivulta löytyy se numero 1600. Joo, no tässä aika tyhjentävästi asiaa jo käsiteltiin, mutta nimenomaan tämä siis tasamaaksi ajettu AEL:n alue niin sopii tällä hetkellä ainakin niin kuin minun mielestäni erinomaisen hyvin sille uudisrakentamiselle. Ja koska siinä ei tosiaan ole tarjota viheraluetta eikä oikeastaan mitään muitakaan palveluita, niin järkevintä on tietenkin niin kuin rakentaa sinne, missä se vähiten tuottaa luontokatoa. Ensimmäinen kysymys, että paljonko asukkaita tarvitaan. Kaupungin vissiin viimeinen virallinen arvio oli 25%, eli mennään hyvin tällä vaihtoehtoisella rakentamisesityksellä sen sisälle. Mä näen, että ehkä se 20-25% on ihan semmoinen niin kuin realistinen, ja jotta ne tosissaan ne palvelut saadaan pysymään ja niitä saadaan palautettua alueelle. En toki voi olla asukasyhdistyksen kanssa eri mieltä, koska puheenjohtajana olen ollut myös tätä vaihtoehtoista ehdotusta rakentamassa. Ja on ollut niin kuin ilahduttavaa, että vaikka kaupunki ei tietysti voi suoraan sanoa, että hei, näin me toimitaan ja tehdään, niin he on ollut kiinnostuneita tästä meidän vaihtoehdosta. Ja eniten siitä, että monilla alueilla vaan todetaan, että emme halua rakentamista, on se sitten metsä tai mikä tahansa alue, niin me lähdettiin siihen nimenomaan toisinpäin, että emme vastusta rakentamista, mutta vastustamme sitä, että meille tärkeät luontopaikat, kartanonmetsä tai muu tämmöinen alue, niin rakennettaisiin täyteen. Eli tämä on se ajatus varmaan tähän kohtaan. Niin, no tässä on taas aika todella hyviä mielipiteitä ollut ja osa aika hyvin tyhjennetty nyt, niin kuin, että mitäs tässä nyt lisää, mutta ensinnäkin hyvä kysymys. Ja mun ihanne olisi ehkä se, että tänne ei tarvittaisi niin kauhean paljon ihmisiä lisää, koska mä haluaisin pitää sellaisen tietyn väljyyden ja matalat rakennukset ja tosiaan sen lähiluonnon ja rauhallisuuden. Jos mä saisin päättää, niin ei tänne tarvitsisi mitään 20% lisää asukkaita. Mutta mä ymmärrän kyllä sen todellisuuden siinä, että ne palvelut säilyy totta kai, kun on ihmisiä. Et tosi kaksipiippunen juttu. Mutta AEL ja noin nopeasti vilkaistettuna se asukasyhdistyksen suunnitelma on munkin mielestä todella hyvä, että mä voisin täysin allekirjoittaa sen, että se oli hyvin laadittu. Kiitos siitä. Joo, kiitos Niina Muurikka.
No hyvin on tässä jo pohdittu tätä asiaa, en hirveästi keksi sanottavaa, mutta tosiaankin toivon, että se kartanon metsä säilyisi siltä rakentamiselta edelleenkin, vaan puhun tätä samaa. Ja ei välttämättä liikaa lisää tänne enää. Ja mä itse mietin sitä, että jo olemassa olevia rakennuksia, jos on esim. Jotain sisäilmaongelmaisia taloja, ne voisi ajatella, että puretaan ja siihen tilalle, ettei tarvitsisi laajentaa enää tonttialueita ja lähiluontoa tuhota. Ja itse kyllä olisin niiden korkeidenkin talojen kannalla, että saadaan siihen tonttialalle enemmän ihmisiä. Et mieluummin vaikka korkeampi talo kuin että monta taloa aivan tiivisti vierekkäin. Mutta maisemaa täytyy toki pohtia, minne kohtaan sopii. En tarkoita pilvenpiirtejä niin kuin Kalasatamassa, mutta jotain siltä väliltä. Että jos tonttialaa halutaan säästää, niin pikkasen korotetaan niitä rakennuksia. Kiitos. No niin, ollaan taas varsinaisesti hirveäsen yksimielisiä täällä. Kaikki oleellinen tässä on tullut sanottu. Jonkun pitää olla eri mieltä. Mä olen pikkuisen eri mieltä itseni kanssa. Kun mä ajattelen näitä palveluja, niin kun mä sanoin heti aluksi, että me tarvitaan lisää asukkaita, jotta me saamme palveluja. Ja me tarvitaan ostovoimaisia asukkaita, jotta me saadaan näitä palveluja. Ja mä vielä eri mieltä itseni kanssa kohtamalla. Mä vertaan, me käytiin tuolla työelämässä, kävelemässä lähikulmilla, verrataan Malminkartanon aukiot täällä ja verrataan Palokaidon aukiot Etelä-Haapassa. Palokaidon aukiot löytyy, onko siellä 2 vai 3 hyvätasoista kahvilaa, sieltä löytyy artesaanin leipomoita, sun monta kaikkea semmoista, just semmoista kaikkea kivaa kivijalkapalvelua, jota me tänne kaivataan. Mutta katsokaapa tuolta kaupungin tietokannoista, mikä on tulotaso siellä Etelä-Haapassa ja mikä on tulotaso Malminkartanossa. Me puhutaan niin kuin köyhyydestä. Minä tämmöinen kermapelisen porvari tuolla, kyllä mä käyn kivassa kahvilassa syömässä niin kuin mielessäni paatreissa. Mä tiedän, että suurin osa tämän kaupungin asukkaista ei siihen pysty. Vaikka tulisi minkä näköinen kiva kahvila tuossa auki, niin jos ei sulla rahaa käytössä, niin sä et siellä käy. Tämän takia mä periaatteessa on sitä mieltä vahvasti, että Helsinkiin tarvitaan lisää tuettua vuokra-asumista. Siitä on Helsingissä puute. Sitä tarvitaan muun muassa sen sote-alan työvoiman saannin. Mutta niin Malminkartano on kantanut kortena siihen kekoon kyllä aika kivasti. Meillä on keskimääräistä enemmän köyhille helsinkiläisille tarkoitettuja asuntoja, ja se näkyy. Se näkyy osittain tässä yhteisöllisyydessä, mutta se näkyy sitten tässä palvelujen käytössä. Mä pikkusen panen toivon siihen, että kun tähän on tullut näitä etnisiä kauppiaita, niin saattaisi houkutella mukanaan jotakin muutakin. Mä haluan, miksei vaikka Kurdi kahvilamiestossa varmaan löytyisi asiakkaita sille saman tien. Ja se voitaisiin poikia jotakin muuta kuin partureita ja kynsistudioita. Niin kuin nämä on tämmöisiä rappiomerkkejä. Silloin tietää, että kaupungissa ei mene hyvin, kun siellä on tänne partureita ja kynsistudioita. Niitä meillä ei onneksi hirveästi ole. Mutta sitten se, missä mä tuon itseni kanssa Vahvettin kanssa eri mieltä, on se, että onko meidän realistista haluta tänne palveluja, kun meillä on tämä, kuka mainitsi sanan Myyrmäki. Meillä on Myyrmäki tuossa ihan vieressä, meillä on Kaari tuossa vieressä, ja Juman Tjuuri mä pääsin 20 minuuttia Stokkalla junalla. Täällä on liian hyvät yhteydet. Mä asuin välillä maanpuolessa tuolla Suutarilassa, missä oli vähän sama juttu. Siltamäen aikanaan mallilähiö, jossa palvelut katoaa, koska se on semmoisen Vermonen kolmiossa kanssa. Siellä on Jumbo tuolla, siellä on Tikkurilla täällä, siellä on Malmi tuolla. Me kaikki tykätään hirveästi käydä niissä kivijalkakaupoissa. Mutta kaikki me, jotka päästään täältä pois, me mennään mieluummin tuonne, vaikka mitä mä ajan sillä, tuohon ristikkoon. En mä käy tässä Aleppassa, mä käyn tuolla ristikossa tuolla. Vaikka tähän tulisi joku pieni kolmari, niin mä edelleenkään varmaan tuolla ristikossa. Eli minäkään elän niin kuin opetan. Tää niin kuin liian hyvät palvelut, liian lähellä, liian hyvin kulttuurin päässä, niin se on meidän semmoinen niin ongelma. Mä oon monta kertaa sanonut, että niin tää on tämmöinen tuppukylä. Ja tämmöisenä tuppukylänä meidän täytyy kehittää. Sen takia me tykätään tästä kylästä, että tämä on tämmöinen tuppukylä. Jes. Mun olisi tekin tehnyt mieli sanoa jotain näitä aukion
kanta-asukkaista, mutta sanallisesti pyydetään, niin lopetan tähän. Kiitos. Täällä on sitten sinun vuoroon. Saanko mä tähän aukion asian vähän? On yksi puheenvuoro edelliseen kysymykseen. Okei. Ei ole kysymys. Mä kommentoin. No, tämä on ehkä semmoinen vastaus, mikä on enemmän semmoinen niin kuin eduskunnan puolelle ja tälleen, että siis pitäisi luoda mun mielestä myös sitä ostovoimaa siitä, että tehdä niitä ratkaisuja, jotka lisää sitä ostovoimaa ja sitä hyvinvointia niille asukkaille. Et ei se pelkästään välttämättä ole se, että lisätään sitä asukasmäärää, vaan myös keskitytään siihen, että mikä niiden asukkaiden ostovoima on. Ja sitä kautta sitten taas saadaan enemmän palveluita, kun käytetään enemmän rahaa. Kyllähän nykyhallitus on tehnyt kaikkensa, että se ostovoima pienenee, varsinkin juuri niille pienituloisille. Tehdään sillä, että täältä lyhyt kommentti. Joo, ihan mä kommentoin sen aukion asia, kun se on aina ollut täällä esille. Mä oon taustalla kaupunkisuunnittelun kanssa, että mä voin sanoa, että tämä aukio on semmoinen todella huono esimerkki, mitä voi kehittää. Siellä on ne ympäristövaikutukset on siellä juna koko ajan kulki sieltä ohi, ja sitten se on hyvin tuulinen, kun se mikroilmasto siellä, niin se vetää siellä. Se todellisuus, että se viihtyisyys siellä syntyisi, vaikka kuinka hyvä arkkitehti on, se ei onnistu sillä paikalla. Sori vain. Tämä on yksi asia, mitä mä oon tuossa pitkän uran kanssa tullut keskustelemaan eri kaupungitilasta. Sen takia mä vastutan kanssa tätä uutta rakentaminen siellä mäen päälle. Et yhtäkkiä meillä on keskusta alhaalla ja keskusta ylhäällä ja siellä välissä on 100 askel portaita ja mitä ne ihmiset siellä liikkuu ylipäänsä. Se on ihan mahdoton käsitys, että joku voi keksiä kaupunkisuunnittelun asiassa, että keskusta on 2 tasossa ja siellä välissä on tosi pitkä portaat. Ja yksi, mitä se palvelu, miksi palvelut siellä ei toimi, kun ihmiset ei liikku siellä meidän vähän rensistyneitä sieltä kulkuväylillä. Se on vähän semmoinen huonossa kunnossa oleva. Mä näin sen, että se olisi tärkeää, että me saadaan kunnostettu kanssa ne reitit ja muut. Ja sitä kautta löytyy ne ihmiset, jotka siellä palvelu ylläpitää. Meillä on puoli tuntia aikaa nyt seuraava yleinen kysymys. Niin, mä halusin, mä olen Karhulatolppani, mä olen yli 40 vuotta asunut täällä Malmin kartanossa. Mä ihmettelen tätä, että pitäisi niin hirveästi olla jotain palveluita ja kahviloita ja kauppoja. Että musta on tosi hauskaa, niin mulla on ystäviä ympäri kaupunkia, niin mennä junalla 15 minuutissa keskustaan ja käydä siellä sitten jossain kahvilla. Ja sittenhän meillä on tää Elo, joka on tosi kiva, jossa voi käydä lounaalla ja voi käydä kahvilla. Mun mielestä tässä Malmin kartanossa on upeaa, että täällä on ihanat pellot, täällä pääsee ulkoilemaan. Et vaikka mä itse olen niinku alun perin Kampista, jossa varmaan ja siellä päin riittää vaikka millä mitalla ravintoloita ja kahviloita ja vaikka mitä, niin en kyllä enää halus, ja olen Töölössäkin asunut, niin en halus niinku muuttaa sinne. Musta on ihanaa, kun mä päivittäin pääsen täällä ulkoilemaan, heti kun mä lähden, niin on pellot ja ne, jotka hiihtää, niin jos on talvi, niin voi hiihtää ja voi pyöräillä. Ja sitten mä voin lähteä, että ei musta ole mitään järkeä, että mä menen jonnekin kahvilaan, joka on niinku ihan just mun kodin vieressä. Musta on kiva mennä kahvilaan sitten vähän kauemmaksi, että musta on just ihanaa, että me asutaan niinku täällä niinku puoliksi maalla ja sitten me voidaan niinku hujahtaa sinne keskustaan muutamassa minuutissa. Ja että niin kuin mä en niin kuin ymmärrä sitä, että se on tietysti hyvä, että on terveyskeskukset ja kirjastot, mutta että meillä pitäisi olla hirveästi jotain yksityisiä palveluita. Sitten mä menen mieluummin ostoksille jonnekin, missä on monta kauppaa vierekkäin, jos mä haluan jotain valita, jos mä netistä haluan tilata. Oliko tämä kysymys? Ei, kun mä haluaisin tämmöisen kommentin. Tai mä vaan sitä kysyä, että miksi te haluatte niin hirveästi, että täällä pitäisi olla kahviloita, että eikö pidä nauttia siitä, että tää on vähän tämmöinen niin kuin maaseutu. Siis, no minä ainakin tuosta puheestani, Niina Muurikka, perussuomalaiset, siis puheestani toin esille, että toivon niitä palveluita tänne, koska minun näkemykseni mukaan tyhjät liiketilat siinä parhailla kävelykujilla, se tuo sellaista niin kuin
aavemaisuutta. Sanoin jo äskenkin, että jotenkin, miten saako sanoa sanan slummiutuminen, tyhjiä tiloja ja sitten halutaan lisää asuntoja. No tehdäänkö niistä sitten asuntoja? Siellä on tyhjiä tiloja. Ei tarvitsisi raivata tuolta niin kuin lähiluontoa. Voiko ne muuttaa asunnoiksi? Se olisi mun mielestä tosi hyvä. Ja sitten jos meillä olisi täällä jotain spesiaalia, esim. Itse mulla on artesaanin koulutus, olen pitkään miettinyt, pistänkö oman yrityksen pystyyn esim. Joku neulelankaliike tänne. Mutta jos siinä vieressä on tyhjää liiketilaa tosi paljon ja katselee, että käykö ne ihmiset täällä, niin ei nyt ihan äkkiseltään uskalla, että täytyy katsella. Ja sitä mietin myös, että jos meillä olisi täällä semmosia, mehän ollaan vähän ehkä semmoinen lähiö, jotenkin voisiko sanoa, musta täällä on semmoista vähän spesiaaliakin niin kuin osaamista ja tekemistä. Niin mietin, että jos meillä olisi täällä niitä semmoisia spesiaaleja kivijalkakauppoja, niin me saatettaisiin saada tänne ihmisiä Kannelmäestä, Konalasta, Myyrmäistä. He tulisi meille käymään ostoksilla. Et samoin jos joku tykkää lähteä kauemmas kahville, niin he haluaisi lähteä meille shoppailemaan. Ihan tällainen ajatus. Kiitos. Taisi olla ensin palvua. Ja mä muistutan vaan, että tuolla pohjoispuolellahan siellä on Pieni-Karunpäässä on tämän tyyppistä kivijalkatoimintaa. Että ei tämä nyt ihan, Malminkartano ei ole pelkästään tämä aseman eteläpuoleinen alue. Ja etelästä niin harvoin käytän tuolla pohjoista meidän muistutan, että sielläkin on elämää. Mutta pohjoisessa asuu tietää sen kyllä, mutta me ei tätä etelästä sinne kovin usein mennä, ellei me kävellä Myyrmäkeen. Joo, mistähän oikeastaan piti puhua? Minun piti oikeastaan vielä palata siihen tähän kun aukion epäviihtyisyyteen ja näihin, mitä joskus irtisanotaan ostarivinokkaiksi, joka kaupungissa, joka torilla, joka asemalla. Sitten on torilla sama juttu. Mellunmäkeen näette siellä metroasemalla ihan sama ilmiö. Tämä on yleisempi ilmiö. Mä varoitan taas itseään, että nämä ei ole eduskuntavaalit. Me ei voida keskustella oikeastaan sellaista asioista, mistä päätetään eduskunnasta. Me ei hirveästi voida nyt tässä vastustaa hallituspolitiikkaa, koska me ollaan miettimässä semmoisia, mitä voidaan täällä Helsingissä tehdä. Vaikka pakko sanoa, että hallitus on lisännyt näiden asunnottomien päihderiippuvaisten määrää. On lisännyt jo. Se ei ole mikään visio, että määrät voi lisätä, vaan asunnottomuus on lisääntynyt jo juuri tätä porukkaa, jota tässä pyörii tuolla aukiolla. Sitä on tullut lisää. Samaan aikaan niin kun niitä on tehty keinoja tehdä tälle asialle jotakin. Ja sen verran mä nostan omaan häntään, kun täällä mainitsit nämä käyttöhuoneet, että mähän olin se Suomen kansalainen, joka käynnisti tämän käyttöhuonekeskustelun Suomessa, kun tein kirjoitin sitä Helsingin uutisiin mielipidekirjoituksiakin Kati Juhan kanssa valtuustoaloitteesta, että Helsinki voisi aloittaa kokeilun näistä käyttöhuoneista. Näin silloisen terveyslautakunnan matkalla Barcelonassa, että se toimi. Eli tämä ei ole mikään tuulessa käymätty idea. Silloin kun mä näin sen Barcelonassa, mä ajattelin, että ei tätä ikinä voi Suomessa ehdottaa. Suomessa on niin puupäitä tämän päihdepolitiikan kanssa, että ei tämä mene. Mutta se yhtäkkiä lähtikin vetämään. Edelleen on sitä mieltä, että niin Helsingin pitäisi ottaa tässä aloite ja yrittää tekemään positiivista työtä. Jokainen päihderiippuvainen tuossa aukiolla on niin kuin täysivaltainen Suomen kansalainen, joka tarvitsee tukea ja apua elämäänsä ja päästäkseen pois sitä päihderiippuvuudesta. Ei mulla olisi sitä vastaan mitään, että joku näistä liiketyöstä olisi yksi niistä Helsingin kokeiltuvista valvotuista käyttöhuoneista. Meillähän on käyttöhuoneita Helsinki tai mitä sanotaan vihreiksi vessoiksi vaan. Jotain on käynyt niissä, tietää mikä minun siellä on. Tämä olisi semmoista, mitä Helsingin kaupunki voisi itse tehdä vielä paremmin. Helsinki on esimerkillisesti ollut maailmanlaajuisesti hoitamassa asunnottomuutta. Se on asunto ensin politiikallaan, joka nyt viedään vähän mattoalta. Mutta me voidaan edelleen Helsingissä jatkaa tätä politiikkaa ja tarjota tälle ostarivinokassakille mahdollisuuden elää. Tämä on heidänkin kotinsa. He on tuossa sen takia, että tämä on heille Malminkartanon heidän paratiisinsa. Kohtelemalla heitä ihmisinä me saadaan näitä ongelmia vähenemään, tekemään kuin pamputtamalla heitä. Ups. Niin, nämä syrjäytetyt ihmiset, jotka ovat siinä aseman aukion
nurkilla, niin kukaan ei teistä kuitenkaan ehdottanut sitä, että muuta kuin että pitää niitä kahviloita perustaa, mutta nämä tyhjät tilat voitaisiin tietysti ainakin osa niistä järjestää heille aktiviteetteja muutakin kuin jakamista tai jotain muuta päihteiden käyttöä ja puuttua niihin juurisyihin, mitkä ovat johtaneet siihen, miksi he eivät pärjää. Meidän pitäisi pystyä auttamaan niitä joko yhdessä tai sitten kaupungin avustamana. Helsingin kaupunki, joka on äärimmäisen rikas, se on Suomen rikkaan kunta ja voidaan sitä varmaan tulevaisuudessakin odottaa, että rahaa riittää, mutta se on sitten poliittisesta tahdosta kiinni. Haluammeko me auttaa heitä? Ja meidän pitää auttaa heitä. Ja he eivät yksinään tule koskaan selviämään, jolle me kykene siihen myös poliittisesti ajattelemaan niihin. Niitä tyhjiä tiloja Helsingin kaupunki voisi vuokrata ja heille voisi järjestää siellä kaikennäköistä apua ja siitä puuttua niihin juurisyihin, miksi he käyttävät niitä päihteitänsä ja ovat sellaisia kuin ovat. He ovat vielä ihmisiä, jotka elävät ja he ovat pelastettavissa, jos vaan poliittista tahtotilaa riittää. No niin, nyt oli mun lempiaihe. Tässä on kaksi lemppari-juttua. Todetaan ensin noihin tyhjiin liiketiloihin ja palveluihin, mistä tässä on niinku mainittu. Eli itse näen ne palvelut, okei, ne kahvilat ja muut on ihan okei. Ja ne on semmoinen lisä, meille vähän niinku semmoinen ekstra ehkä. Näin. Meillähän on ollut kahvilatoimintaa siinä aukiolla, joka lopetti sen takia, että se ei tullut toimeen. Elo sinnittelee, onneksi sinnittelee, mutta sinnittelee, koska heille ei ole tarpeeksi asiakkaita. Ehkä mä ajattelen enemmän niillä palveluilla just, että meillä pitäisi olla esimerkiksi se postipiste, missä me pystyttäisiin hoitamaan ne postiasiat. Ei tarvitse lähteä sitä kirjettä hakemaan vaikka sieltä Kannelmäestä. Sitten mä näen, mitä näistä liiketiloista puhuttiin, niin kaupunkihan on lähtenyt edistämään tätä hommaa. Ne on nyt, että esimerkiksi yhdistykset pystyy kilpailla siitä vuokrasta. Eli lähtien 7,50 € neliö yhdistykset pystyy tekemään tarjouksia niistä liiketiloista. Ja tässä on nimenomaan se ajatus, että me saataisiin tänne niinku erilaista, tämmöistä vähän niin kuin kaupunkikulttuurimaista, että siellä voisi olla eri toimijoita, on se sitten taidetta tai on se sitten nimenomaan D-asematyyppistä toimintaa, missä tuodaan niitä niin päihde- tai mielenterveyspalveluita tai mitä tahansa tänne alueelle. Eli mä näen, että ne on niitä palveluita, mitä me kaivataan niin kuin tällä alueella enemmän. No sitten tietysti tämä aukion porukka. Ehkä mä en näe, että se keskittyy vaan tähän aukioon. Jossain vaiheessa puhuttiin, kun lähdettiin miettimään sitä, että miksi me emme saisi tänne sitä D-aseman tyyppistä tai sitä entistä horisontin tilaa tähän käyttöön, niin meille todettiin, että koska meillä täällä alueella ei ole tarpeeksi isoa ongelmaa. Meillä ei ole täällä tarpeeksi paljon niitä niin sanottuja syrjäytyneitä, jotka tarvitsevat niitä palveluita, joiden takia niitä esimerkiksi yhdistykset toteavat, että heidän ei kannata tuoda tänne. Että ei Diakonia-säätiöt tai muut lähde tuomaan meille niitä palveluita, koska heidän näkökulmastaan se ongelma ei ole tarpeeksi iso. No tietysti meidän näkökulmasta se on asia, mille tulee tehdä jotain. Vähän niin kuin Hannukin tuossa sanoi ja täältä kumppani, eli nämä on ihmisiä, joilla on se tarina. Asiat ei vaan tapahdu. Kukaan meille ei synny tänne ja pääty, että minun uravalintani on olla päihdeongelmainen tai rikollinen, vaan siellä on niin kuin monta asiaa mennyt vikaan siinä niin kuin elämän varrella, jotta me on päädytty siihen pisteeseen, että heillä ei ole sitä kotia tai heillä ei ole sitä turvaverkkoa. Tai heillä on ehkä ollut mielenterveysongelmia, mihin he ei ole saanut hoitoa, jota he on lähtenyt itse hoitaa niillä päihteillä, jotta he selviäisivät siellä kadulla siitä asunnottomuudesta. Ja se on monisyinen juttu, mutta heille me tarvitaan selkeästi niitä palveluita. Ja se, että miten me saataisiin se, tai meillä on paljon hyviä, mutta miten me saataisiin, koska osa porukasta on sitä mieltä, että he on tosi tyytyväisiä siellä. Meidän täytyy jollain tavalla myös hyväksyä se, että kaikki ei halua niitä palveluita. He ei ole ehkä valmiita siihen. Että sitten vasta kun heillä tulee tarpeeksi paljon ikää, he väsyy, on tosi raskasta tuolla niin kuin kadulla olla sit, kun on yli 40 tai 50, niin siinä vaiheessa haluaa sitten niitä palveluita vastaan.
Tämä on monisyinen juttu, mutta toivotaan, että sitä saadaan jollain tavalla niin kuin rauhoitettua. Ja ihan tämmöisellä kaupunkisuunnittelulla ja muulla valaistuksen lisäämisellä, niin silloin iso merkitys. Ja mun mielestä oli hirveän hauska, tuossa oli tuo pormesteri-ilta ja muu, kun tässä meillä on tätä hävikkijakoa tässä asukastalossa viikoittain useamman kerran, niin myös tätä aukion-porukkaa on tullut hyvin tutuksi. Niin siellä he tuli heti morjestelee ja taputtelee ja kyselee, että missä mun punainen nenä on ja muuta. Että he on myöskin, ei pelkästään niitä pelottavia päihteiden käyttäviä tai ongelmatyyppejä, vaan he on myös ihan niitä ihmisiä. No sit se kolmas, ai että toi asuminen on sit mun lempilapsi. Ara, puhutaan Hekasta, puhutaan niistä köyhistä. Mä oon ylpeä hekalainen. Mä olen se keskituloinen helsinkiläinen, joka asuu Helsingin kaupungin asunnossa, johon olen aikanaan muuttanut. Ja tilannehan on tällä hetkellä se, kun on tehty kaikenlaisia kiristyksiä ja muutoksia, olemme jumissa siinä asunnossa. Emme tienaa tarpeeksi, jotta voisimme ostaa sen oman asunnon. Emme perhemäärän muuttuessa, eli kun lapset lähtee pois, emme myöskään saa pienempää asuntoa, koska sisäiset vaihdot on tehty täysin sujumattomaksi. Ja tämä on tää aika kiperä paikka. Mua vähän pelottaa aina tämmöinen vastakkainasettelu, että ketkä on mitäkin porukkaa ja missäkin taloissa. Musta oli tosi ikävä nähdä, että tälläkin alueella on ruvettu kyltittämään. Älä tule tontillemme -kylttejä tänne pitkin poikin. Ikinä ennen ei ole ollut tällaista siinä aikana, kun mä oon asunut täällä. Ne pari mummoa, jotka hipsuttelee siitä tontin läpi hiekkatietä pitkin, niin veikkaan, että heistä ei ihan hirveästi ole kellekään häiriöä. No, tää oli ehkä mun tämmönen sydämenpisto. Mun pieni anarkisti sisällä sanoo, että mä käyn joka yö kääntämässä ne kyltit toisinpäin. Älkää tuo kaupungin tonteille. Mä kannustan teissä. Joo. Mutta ehkä siis kokonaisuutena, ja sanottakoon nyt vielä, eli tähän kokonaissegregaatioon ja eriytymiseen ja muuhun. Malminkartanossa on tosi paljon, mutta siis me ollaan kannettu siitä ARA-puolesta siinä mielessä oma vastuumme, että mä en näe, että se on ehkä se, mitä meidän tänne pitää ensisijaisesti lisätä. Meillä on paljon hoassia, meillä on hyvä määrä hekaa. Ehkä meillä on muutama hekakohde, mikä kaipaa jossain vaiheessa sitä, että ne kenties puretaan ja sitten siihen rakennetaan tilalle toimivampaa hekaa tai tiiviimmin osa hekaa ja osa jotain muuta. Mutta se, mitä me tarvitaan, niin olisi näitä välimalleja. Eli nyt kun meiltä tämä asumisoikeusasuminenkin poistuu, että sitä ei enää jatkossa voida rakentaa, niin Helsinki on onneksi sitten ottamassa todennäköisesti käyttöön tämän vuokralta omaksi mallin, missä sitten 10 vuoden vuokralla asumisen jälkeen voi lunastaa asunnon omaksi ja siinä on tiettyjä säännöksiä. Siinä on toki paljon vielä kysymyksiä, mutta maailmalla se on monissa kohteissa jo toimiva. Mutta sitä me tarvitaan jatkossa. Hyvä. Joo, noista kahviloista ja kaupallisista palveluista ja tyhjistä liiketiloista, niin kyllä mäkin kaipaisin sinne, ihan niin kuin täällä on tuotu esille, niin niitä kaupallisia palveluita ja se loisi niin kuin elävyyttä ja viihtyisyyttä ja toisi niitä oikeasti niitä palveluita, mitä täällä niin kuin ihmiset vois käyttää. Et kaikkea ei haluta kuitenkaan, eikä ole välttämättä kiva lähteä Kaaresta tai Myrtsistäkään hakemaan. Ja se on mahdollista. Meillä on syntynyt erittäin menestyvää kivijalkaliikettä tänne Malminkartanoon ihan viime vuosina. Martin pyörähuolto, sillä menee lujaa ja on hyvä palvelu ja se on semmoinen, mikä meitä hyödyttää. Ja se ei syntynyt siitä, että tänne tuli lisää asukkaita, vaan se syntyi siitä, että ihmiset alkoi pyöräilemään ja sille palvelulle tuli tarve. Mutta se on vain esimerkki siitä, että jos me saadaan tänne lisää kysyntää palveluille, niin se automaattisesti lisää sitten tällaisia mahdollisuuksia kaupalliselle liiketoiminnalle ja pienille palveluille. Ja sen takia tämä asukasmäärän kohtuullinen lisäys ja lisärakentaminen tänne yhdyskuntarakenteen keskelle on hyvä ja sitä pitää edistää.
Sitten mä tykkäsin tästä ajatuksesta, että mitä jos Malminkartanolla olisikin sitten semmoinen vahvempi identiteetti, vaikka näiden tämmöisen niin kuin, kaupallisten ja tietyn alan niin kuin, toimijoiden niin kuin kautta, että tänne syntyisi semmoista niin kuin kulttuuria, että tultaisiin niin kuin kauempaakin sitten Malminkartanoon hakemaan näitä palveluita. Ehkä se on, tämä Martin pyörähuolto nyt sitten on se alku tämmöiselle vaikka niin kuin pyöräkulttuuriin keskittyvälle toiminnalle ja pyöräpajoille tai jollekin muulle vastaavalle. Who knows, mutta tätä kannattaa niin kuin kannustaa ja tähän suuntaan niin kyllä toivoisin, että voitaisiin mennä. Erilaisia korjauspalveluja. Joo. Suutari. Niin. Joo, olen Ilpo Haaja. Noista kahviloista se on sellainen juttu, että tässä aivan oikein otettiin esiin sellainen asia, että täällä kaikilla ei ole Fyrkendaalia, eli kaikki ei pärjää taloudellisesti. Kyllä se tietysti on niin, että jos kahvikuppi ja pullo maksaa 7-8 euroa, mä väitän, että kaikilla näillä, ainakaan niillä kansanosalla, joka on niin heikommin pärjäävä, ei ikinä tule menemään sellaiseen kahvilaan, jossa joutuu kahvista ja pullosta maksamaan 7-8 euroa. Se on törkeä hinta. Sen takia se pitäisikin olla niin, että sitä kahvilatoimintaa on järjestetty joko kaupungin tai yhteiskunnan muuten toimista ainakin sponsoroituna, jotta jos halutaan kahvilatoimintaa. Mutta on olemassa muunlaistakin elämää kuin pelkkä kahvila. Meidän pitäisi keksiä omia kerhoja, johon kaupunki tietysti olisi ilman muuta sponsorina. Erilaisia tiloja, vaikka kuinka paljon, olisi sitten sakinpeluuta, kortin pelaamista, tanssimista, laulamista ja niin edelleen. Ja kaiken maailman muuta sellaista toimintaa, jota voisimme yhdessä tehdä yli puolueen rajojen ja pitää hauskaa ja tuntea yhteisöllisyyttä, uusyhteisöllisyyttä, ja jotta me pysyisimme yhä enemmän malminkartanolaisina siitäkin huolimatta, että kaikki eivät pärjää sillä fyrkkamäärällä, mitä niin kuin Fikassa on. Että tietysti voitaisiin jeesata niitä, mutta suurin avustaja tietysti on yhteiskunta, joka pitää huolen myös niistä, joilla Fyrkendaali ei riitä, tai Fyrkendaali siihen, että terveydenhuolto ei toimi. Kiitos. Mä en poliitikkona ala toistamaan hyviä juttuja, mitä muut on sanonut, vaan nostan vaan sen, että on samaa mieltä siitä, että mä en ehkä kaipaa niitä kahviloita tänne henkilökohtaisesti, koska mä menen työmatkalla sinne keskustaan tai mä menen jonnekin muualle ihan mielelläni tai kävelyn aikana hyppään kahvilan sisään jossain muualla kuin täällä. Mutta meillä on kuitenkin paljon sellaisia ihmisiä, jotka haluaa tulla tänne niiden hyvän pyörähuollon takia tai muuta, niin sitten se kahvila voisi olla siinä, että mahdollistaa yrittäjyyttä. Mutta mä näen ne palvelut paljon isompana kuin nyt kahvila tai terveyskeskus. Se, että meillä olisi palveluita, kuten yhteisöllisyyttä edistäviä, niin kuin tämä renki. Täällä muuten kahvi maksaa €50 ja saa 100 vielä. Että tänne voi edullisesti tulla kahville, niin kuin, että ei ole siitä kiinni. Ehkä sellaisia yhteisöllisiä, että olisi niin kuin tanssisali ja meillä on toki tämä harrastesali, mutta olisi niin kuin vauva-zumba. Mä en tiedä kuinka moni teistä tietää mikä on vauva-zumba, mutta mä rakastin kun lapset oli pieniä niin harrastaa yhdessä vauvojen kanssa. Ja sillä tavalla mä silloin tutustuin samanikäisiin äiteihin ja samanikäisiin lapsiin. Se alkoi jo siitä. Niin, että olisi palveluita tällaisia, jotka edistäisi yhteisöllisyyttä, olisi ikäihmisille kerhotiloja ja niin poispäin ehkä enemmän. Ja niille palveluita osittain yksityisesti, osittain sitten kaupungin järjestäminä. Mutta mä haluan myöskin sen aspektin ottaa esille, että nämä liiketilat, jotka nyt on tyhjillään, niin niistä ei myöskään tule vuokratuloja. Ja ne taloyhtiöt, oli ne sitten Hekan tai yksityisiä, niin ne, jotka asuu siellä, niin niiden asumiskustannuksetkin voi parhaimmillaan tulla alas, jos ne saa vuokratuloja niistä liiketiloista. Ja sitten se tärkein, tai yksi tärkeimmistä
niin tosiaan se turvallisuus, kun ne liiketilat on käytössä, niistä tulee valoa ulos, ihmiset liikkuu käyttämässä näitä palveluita, niin silloin se on se turvallisuuden tunnekin paljon parempi. Että monella tapaa nämä on tärkeitä. Nyt semmoinen kommentti tästä minulta. Kello on 10 vaille. Tuleeko yleisöstä vielä jotain kysymystä? Yksi kysymys. Täällä on 20% ikäihmisiä. Ja mitä liikuntapalvelut ja muut te toitte tänne meille? Siellä oli esille yksi uimahalli. Ja kuinka vahvasti te voitte sitten siellä puolustaa, että meillä on ikäihmisille kanssa täällä. Ei puhuta vaan harrastehallit, joka on lapsille tai ongelmalapsille tai erityisryhmille, vaan kysymys on todella, että tämä on yksi, mitä tekee se maailmankartanu erilaiseksi, että ihmiset halusivat tänne, just ideana. Joo, nyt kello on seuraavan paljon. Toivon kaikilta suht lyhyitä vastauksia, että kaikki ehtii vastaamaan. Tämä oli se käsiennis tänne. Todella hyvä kysymys, koska ikäihmisten fyysinen terveys on todella tärkeää, että me halutaan mahdollisimman pitkään pysyä terveenä kaikenikäiset. Mutta ulkoliikuntapaikoista esimerkiksi niin moni on sellainen, mitä kaikenikäiset voi käyttää. Ja mä haluaisin edistää just sitä, että niitä ulkoliikuntapaikkoja olisi mahdollisimman monipuolisia, jotka soveltuu kaikenikäisille. Eli näitä laitteita esimerkiksi, missä käytetään omaa painoa, käytetään omaa liikerataa ja näin poispäin, jotka on sitten niin kuin sen normaali kävelyn varrella helposti saavutettavissa. Ja mä voisin kyllä ehdottomasti kannattaa myöskin sitä uimahallia, mutta se voisi olla esimerkiksi sen jonkun koulun yhteydessä tai palvelutalon yhteydessä, jota sitten voi käyttää muutkin. Pitäisi olla ensin niin, että täällä Kaarelan vasemmistoliitto ehdotti uimahallia Malminkartanoon 30 vuotta sitten ja kaikki tyrmäsisi. Nyt ne ei kyllä tyrmää, tässä on aika monta, jotka haluaisi. Aika hienoa edistystä. Maailma muuttuu ja se on hieno asia. Ja itse asiassa kyllä vanheneva väestö tarvitsee myös terapiaa ja terapeutteja, ja se on Helsingin kaupunki, jolla pyrkkaa tehdä sitä, ja täällä on niitä tyhjiä tiloja. Voitaisiin esimerkiksi miettiä sitä, että pieniä kävelyleikkejä ja sitten terapiaa niille ja jumppaa niille, jotka sitä tarvitsevat. Vanheneva väestö tarvitsee myös liikuntaa. Joo, tämä on oikeasti iso ongelma. Nämä aikuisten liikuntatilat tällä hetkellä, tiedetään, että niitä ei meillä ole. Ja tämän tulevan koulurakennuksen kauttakin siihen saadaan ilmeisesti jonkun verran käyttövuoroja, että minkä verran ja minkälainen se liikuntatila tulee loppupeleissä olemaan, niin se on edelleen kysymysmerkki. Totta kai uimahalli ja liikuntahalli ja kaikki olisi tosi kiva juttu, mutta ne ei ole ehkä... Aikanaan on siis piirrettykin se uimahalli käsittääkseni tänne, mutta se ei välttämättä ole ihan realistinen ainakaan nopealla aikataululla. Nyt kun luin uutta Piapuiston suunnitelmaa, niin siellä mainittiin myös tämmöinen, eli että on havahduttu tähän asiaan. Eli sitten jatkosuunnitelmissa, ei nyt tässä suunnitelmassa, vaan vasta sitten jatkossa, niin siellä tullaan kiinnittämään sitten huomiota aikuisten ja senioreiden ulkoliikuntapaikkoihin myöskin. Mikä on ihan hyvä, että se on nyt sinne kirjattu. Toivotaan, että se sitten joskus myös tapahtuu, eikä käy niin kuin sille aikoja sitten piirretylle uimahallille, joka ei sitten ikinä toteutukaan. Joo, uuden Malminkartanon sydämen yhteyteen tulevaa niin liikuntasalia. Sitten mäkin tässä niin kuin haluaisin nostaa esiin, että mikäli valtuutetut siihen pystyy millään tavalla vaikuttamaan, niin tosiaan haluaisin vaikuttaa niin, että siellä tulisi riittävän monipuolinen ja riittävän iso ja sillä tavalla konseptoitu tai suunniteltu, että niitä vuoroja pystytään sitten joustavasti niin kuin ohjaamaan ja että se olisi sellainen, mikä soveltuisi hyvin seniorikansalaisille. Mun mielestä pormestarin asukasillassa käsiteltiin tätä uimahallia jonkin verran ja todettiin, että niin kuin tällä suunnalla ei ole sitä uimahallia kovin lähellä
Ja mä toivon, että se paikka jostakin löytyy että, ja sinne malminkartanolaisille niin kuin hyvä ja kätevä pääsy järjestyy. Käsittääkseni tämä koulun tontti tai tämä malminkartanon sydämen alue on liian pieni ainakaan niin kuin täysmittaiselle tai semmoiselle niin kuin hyvän kokoiselle. Ahaa, no täällä ollaan eri Mulla on suunnitelmat valmiit, ei tässä ole mitään ongelmaa. Joka tapauksessa ei ole mitään ongelmaa. Uimahalli niin tälle suunnalle olisi varmasti oikein hyvä juttu. No, tämmöisiä paikallishistoriallisia kaivauksia teki joskus silloin 30 vuotta sitten. Vein tähän kaikkia Ville-ideoita. Ville oli se, että tuohon asematunnelin kallio olisi ohjattu tilat, jossa olisi niin voitavat tehdä uimahalli ja jäähalli ja sillä energialla, joka syntyy, kun sitä jäätä tehdään, niin silloin olisi lämmitetty uimahallin vesi. Ei mikään huono idea, mutta se kuulostaa tällä hetkellä vähän utopistiselta. Uimahallihan on Myyrmäessä. Varsin hyvän matkan päässä. Ja sitten kun saadaan tässä palvelulinja, niin Kangermäestä nykyinen palvelulinja menee Pirkkolan uimahallille ihan suoraan. Ja myös senioripalveluna. Ihan ovelta ovella olisi Kangermäessä välillä asuessa nyt päässyt Pirkkolan uimahallille näkyy koulu ja siihen riittävät tilat. Ja tässä tulee taas niin tuleville valtuuteluille myös haaste, koska tällä hetkellä koulujen ja päiväkotien suunnittelua sitä niin kuin sanelee tilakeskus, jota taas määrää niin kuin tilatehokkuus. Me saatiin lukea Hesarista, kuinka niin kuin Helsingissä mitoitetaan kouluja ahtaiksi ja valmiiksi. Toinen sitten nämä ulkoliikuntatilat. Ja täällä Kasukasillassa liikuntapomon kanssa keskustelin näistä ja toivon, että voisiko olla semmoista, niin kuin, että siellä olisi semmoisia epäpersonal trainereita seisomassa ja teidän kanssa joskus, että voisi niin meille ukoille näyttää, että miten niitä käytetään. Semmoisia on kyllä tehty, mutta ei mitä meillä täällä ole. On Kangermäessä. Joo. No niin, vielä ehtii. No tässä on toi Myyrmäen uimahalli mainittukin. Sehän on aika lyhyen matkan päässä, mutta toki se on Vantaan puolella. Mutta itse mietin edelleenkin, mainostan niitä tyhjiä liiketiloja. Jos sieltä joku sopiva tila löytyy, se voisi olla Helsingin kaupungin tuottamaa tai yksityisen toimijan tuottamaa palvelua siis ikäihmisille, senioreille. Ihan siellä voi olla jonkunlaista joogaa, jumppaa, mitä sinne nyt halutaankaan järjestää johonkin sopivaan tilaan. Edullista. Se olisi tässä kävelymatkan päässä, taas rollaattorilla ja huonojalkaisenakin ehkä helposti. Ja ehkä semmoinen joku itsehoitopistekin, missä voi tyyliin, tuossa on nyt terveysasema, mutta joku siltä väliltä voit vaikka mitata sen verenpaineen ja tällaista pientä terveysaseman ja itsehoidon tyyppistä jotakin. Et edelleen käyttöön niitä tyhjiä tiloja sinne näitä palveluja kaiken ikäisille. Kiitos. Kun kukaan ei mainitsi, niin sanon, että tuo Malminkartanon liikuntahalli, niin siellä on järjestetty seniorijumppia. Vaikka kuinka paljon, monta vuotta? Nyt mä kiitän erittäin paljon kaikkia ehdokkaita tästä illasta. Kiitän yleisöä tästä illasta. Ja mulla ei ole mitään muuta sanottavaa, että äänestäkää ketä tahansa, mutta äänestäkää.